Hello. Eikö ollut vitun typerät musiikit? Siis mä tsekkailen aina mun libraario, että mistä NES-pelistä tykitellään musiikkeja. Ja tosiaan, sit huomasin Super Mario World. Mä otin, jostakin ROM-häkistä NES-porttauksesta musiikkia, mutta vittu noin kuulostaa niin typeriltä, niin päätin soittaa niitä. Oi luoja, miten typerän kuulosia versioita. Mutta morjesta vaan kaikille, hei vaan hei, siellä on Jounin pikkumies, Jouman, Kukkamies, Leather Ninja, Skull Forever, Mika O, Pirjo Anneli, Al Capone, Brutal, Spiff. Hei vaan myös Kikkeli Kuro, hei vaan myös Minardi, Pullasorsa 72, Radioaktiivi, Anssike Truttokoira, Nixuman, Doomedi, Ritsamors, Ilari Spoonibard, hei vaan myös Barks Jettaa, hei vaan myös Kadenssa, morjesta. Jou, ja hei. Mä niin mietin, että mitä helvettiin mä sitä pelaisin. Mä olisin, että Donkey Kong Country, mä en oo pelannut sitä pitkään aikaa, vois pelaa sitä. Ja sit mä olin, mä en oo pelannut pitkään aikaa myöskään Twilight Prince HD:tä, mut sit mä olin, palataan tähän. Tää jäi semmoseen kivan pieneen koukkuun kuitenkin, niin tästä on hyvä jatkaa tästä sitten. Hetken aikaa mietin jopa Ikarin Warriorsin pelaamista. Huhhuh. Morjesta Merkur! Kiitoksia oikein kovasta pelikvartaalista. Oli mainiota hykerellä teidän parissa siellä. Okei, joo, eli. Kaikille uusille, jotka ei ole vielä nähnyt tätä peliä, niin tässä on tämmönen noin kuukausi sitten julkaistu videopeli. Näyttää ihan 90-luvun point and click peliltä ja sinne päin kallistuukin kovin. Mutta joo tosiaan, tänä vuonna julkaistu peli. Ollut ihan siisti. Täällä ollaan niinku 20 vuotta sitten oli jotain ydintuhoa ja nyt ollaan täällä tämmössä jännässä maailmassa, missä tämmönen oligarkia päättää vähän milloin jakaa ihmiselle mitä jakaa ja tämä meidän tytteli tässä on vähän kipeä. Ja se on tehnyt semmosia lottoduuneja, että kaikki jotka tekee sitten duunin saa semmosen arvontakupongia aina, tietyn välein aina ihmisille arvotaan rokotuksia, millä sitten parantuu siitä Green Lung-nimisestä sairaudesta. Mut nyt ollaan ajauduttu vähän tilanteeseen, että me ollaan täällä tämmösen niinku Rebellious-jengiin liitytty ja ollaan vähän niinku double agentteja. Nyt meidän pitäisi täältä meistä löytää Silas Harrison. Mut mä en nyt ainakaan vielä ihan keksinyt, että mitenhän se tulee tapahtumaan. Mä en usko, että se pitää jotenkin saada jostain muualta asiat kulkemaan. Tuo meille Monkey Island-sarja. Joo, kyllä, graafisesti ollaan sillä luokalla. Mä olin ihan superinnoissani, kun kuulin tästä, että joku uusi point and click, ja sit vielä enemmän, että se oli pixel arttia, niin mä olin että juu, tänne, kyllä kiitos. Sen verran uusi peli, että kun ei ole Wikipedia-artikkelikaan tästä. Joo, mä oon ite kanssa yrittänyt miettiä. Että tietoa ei löydy Wikipediasta, vaan pitää sieltä ihan niinku sieltä nettisivulta käydä hakemaan sitä tietoa. Siis sen tämän pelin nettisivulta. Tossa oli tosiaan, toi oli lukossa toi ovi. It's locked. How odd. Kuinka kummallista, että joku laittaa oven lukkoon? Looks like this train has been here a long time. I wonder when the last time it actually ran was. Ran was? Danton. Are we going to find a Danton? This door looks as though it's been in use recently. Viimeittäin juurittain äskeittäin käytetty ovi. Mutta se on lukittu. Täällä ei vissi ollut mitään muuta kuin se excavation. Nää on ilmaisia. Se on hyvä, että ne on ilmaisia. Se on hyvä. Excavation, okei, alright. Enter name Danton. Morjesta vaan iso. Morjesta. Ja Atarilla hei vaan, hei kaktuskappe, jou! Etenikö Retku? En oo siitä, mihin eilen lopetettiin, niin ei ole vielä päästy eteenpäin. Ja tänne me ei päästy. Sinne me ei päästy. Täällä kun me käydään siellä sen Dantonin luona, se käskee meidät nopeasti tänne Fripp Squareen etsiä se Dude sieltä.
Okei, käydä sitten muille ihmisille. Morjesta Bobby, morjesta Kalimas, morjesta Miuli, morjesta. Hello, Mariska. Mariska? Amy, hello. Hello, Amy. Do you have any vegetables to feed ravens? Do you have any vegetables a raven might like to eat? Ravens? Yes, I see them around my garden all the time. They love my alfalfa sprouts. Have you got any for sale? Sure, but take this bag. On the house. Are you sure? Yes, I owe you after helping me with the guard. It's the Mä mietinkin, miksi mä nyt haluaisin Ravenet ruokkia, mut sehän se ukko, sehän sanoi, että sillä on niinku kavereita. Ravenin kavereita. No sehän oli. Sehän meni äkkiä. Se meni ihan niinku silleen, että mä olisin lukenut walkthroughs, mitä pitää tehdä. Ja heti ensimmäisenä, joo mennäänpäs kattoo mitä tuolta tapahtuu. Vähän niinku sun yksi kaveri, aina kun me pelailtiin. Se aina halusi lukea fagia ja mä en millään. Ja sitten se, joo mä käyn syömässä himmassa. Heti kun se tuli takaisin, niin se tiesi täsmälleen mitä piti tehdä, vaikka oltiin just ollut jumissa vaikka kuinka kauan. Tää meni vittu just silleen. Excuse me, sir. Mä vannon ja lupaan, mä en I got lukenut this bag of alfalfa mitään. sprouts. You know, so you can feed the birds. Alfalfa? Thank you. This will certainly make the birds pleased. Eiks jossain... Max He Hoover. seems happy to be feeding the birds. Eiks jossain lastensarjassa ollut alfalfa? Miksei tota kiinnosta? That's the tiniest raven I've ever seen. Poor thing. It's too scared to eat with the bigger ravens. Moi! Eli varmaan toi pitäisi saada syömään nyt jotenkin. Morjesta Qnix, morjesta Spade. Ja morjesta Mitora, kyllä, Battletoads meni läpi, kyllä. Helvetin kova peli. Okei, noita ei pysty kattoo. Excuse me, sir. Hello, miss. What can I do for you? One raven isn't eating. That little raven up there isn't getting any food. You're right. I'll toss some extra Surullinen food closer to it pikkukorpi, so it can niin. eat. Nyt katso se Those roskiksen. flying rats just knocked the waste bin over. Oh, the smell. Disgusting. I hope a street cleaner comes to clean it up. Street cleaner. Seriously. Okei. Waste ban on nyt nurin. Waste bin. Jos mä klikkaa sitä. Well, it's about time someone came. Now, what was that you were saying, Genevieve? I, for one, am glad that we'll be getting more power. I haven't been able to use my curling iron in weeks. No voi kauhistus. Oh, I know. It's just disgusting. Why they don't just reroute power from the quarantine zone is beyond me. I mean, it's not as if those people will be needing it for much longer. Tuna ihmiset. Flora, that is an awful thing to say. Maybe, but it doesn't make it any less true. Härski ämmä kyllä. I'd sooner cut off my own tongue before speaking to those snobs again. Okei, no miten tää nyt hyödytti mua? Mä nyt kuulin, että oli vähän julma niille karanteenilaisille. That's the tiniest raven, poor thing. That's the tiniest raven. Huomenta Sir Drinkalot. Ja Myssellekin vaan morjesta. Excuse me, sir. Hello, miss. What can I do for you? That little raven up there isn't getting any Käykö tässä nyt food. samaa? Kuuleeko You're mitään right. uutta I'll laittaa? toss some extra food closer to it so it can eat. Se ei vieläkään kyllä syönyt toi pieni. Taasen käy kaatoa. They've knocked the bin over again. Aha, tuleekin Little uudet lapat. monsters. Why doesn't Tiberius just have them shot to extinction? You know, that's not a bad idea. They should make that a lottery job immediately. Kukkahatti tätä, mä haluan ampua pultin niitten päähän. Ja haluaisin noista Ravenestakin eroa. I, for one, am glad that we'll be getting more power. I Ei haven't been able to use my Tulee curling sama iron läppä in taas. weeks. Koko päivä oottanut Retku, jotka Shardlight. Morjesta It's puoltumi. just disgusting. Why they Okay, I mean, joo. it's not as if those people will be needing it. Maybe, Oh, but Flora! That's an awful thing to say! Okei. Mitä mä hyödyin tosta, että mä nyt kuulin noin läpät? Hello there. Onks täällä tullut mitään uusia uutisia? Can I hear some? Very well. Right, Minister, Miss Ann. No eipä oikeastaan. Nothing, actually. Okei. Well, why'd you ask to hear a story then? Get a move on. Kihorot. Morjesta Siili. Sinne vaan rohkeasti vaan daami. Huppu päähän, ettei
auringonpistosta. Että nyt tullut mitään uutta paikkaakaan nyt. Joo, Fripp Squareista tosiaan pitäisi löytää Silas Harrison-niminen henkilö. Käymme täällä Marketplacella vielä. Tortillat avataan. I love me some tortillas. Just couldn't stay away, could Mitä ero on takolla ja I haven't tortillalla? quite reached today's quota of looking at dead meat. Do you have any meat for ravens? Have you got any meat I could feed ravens with? Ravens? Why would you want to feed those little pests? I feel bad for them. Everyone deserves to Voi eat. tämä meidän Amy on Well, niin they're plenty luontoa fat for rakastava eating the dead sheep ihminen. at the farm. I'm sorry, but Morjesta, I'm not gonna puutarhatonttu. feed those little monsters. See you later, Gus. You bet. Okei, mulla meni ohi mitä se sanoo, mut... Ilmeisesti se ei halua ruokkia noita lintuja. Jutellaanko me tälle taas? Excuse May I? Okei, me jutella sillä. What's the name with this game? Tää on eikö ollut maailman paski? Hey, Gordon. Jerry Amy, Seinfeldin mitä. What are you looking for? Just äsken kävin läpi Come tän back pelin. anytime. Post-apokalyptinen maailma. 20 vuotta sitten pommit Hey, räjähdellyt. Gordon. Amy. Bye, Gordon. Goodbye. Nyt sitten täällä on vähän tämmönen köyhät vastaan rikkaat asettelutapa. Että ne oligarkit päättelee vähän, että milloin ihmisille annetaan mitäkin. Ja tuolla on joku semmonen sairaus, miltä Green Lung, mikä jylläilee. Ja sitten ihmiset tekee semmosia lottery-jaabeja, mistä saa semmosen lipukkeen. Ja aina sitten arvotaan, että kuka ihminen saa sellaisen rokotuksen sitä Green Lungia vastaan. Rikkailla tietenkin, voihan niitä ostaakin, mutta kellään ei oikein rahaa niihin, niin sen takia nämä köyhät joutuu tekemään Oh dear, you frightened them. semmosia ikäviä hanttihommia, että jos ne haluu saada vaksiineja. Takossa on kova maissikuori, tortillankuori on pehmeä. Itse asiassa Mexikarunneri sanoo, että se ei ole tako, jos se on kova kuorinen, niin sen pitää olla pehmeä kuorinen. Että in Mexico takot on aina pehmeä kuorisi. Mä saatiin tää ukko nyt ruokkiin näitä lintuja, mutta... Ne läpät, mitä nää puhuu, kun toi kaatuu, niin siinä ei kyllä ihan hirveästi oo mitään, mikä jeesais. Paitsi vaan tietää, että toi toinen on paskempi ämmä, kun se oikeesti on, ja toinen on niin paska. Miksi se nyt nuo linnut lähde karkuun? Max Gruber! Excuse me. Hello, miss. Have a nice... You too, my... You too, my dear. Okei. No jos nyt toi keskustelu nyt varmaan triggeroi jossain jotakin. Wikipedia sanoo, että tortilla on pelkkä lätty, takossa on sitten ne täytteetkin. Aivan just joo. Eli se lätty, mistä aletaan tekemään sitä takoa, niin se on tortilla. Mut yleensä sitä kyllä... Excuse me. What is it, citizen? Keep up the good work. Have a nice day, miss. Et yleensähän niistä puhutaan, niistä harva sanoo, että syötiin takoja. Se olisi, meillä on tortilla iltaa, tervetuloa! Okei, se ei tänne ainakaan triggeröinyt yhtään mitään. Päähenkilö on sairas, kyllä. Päähenkilö, tää ihan alkaa sillä, että me tehdään yksi lottery jaabi. Ja siinä selvii myös, että tää on kokenut oireita tää Mimmi. Täällähän se meidän meidän tiketti onkin siihen arvontaan. Ticket to the moon. The ticket is for this week's vaccine lottery. It's number 3211420. 420. Tässä onkin pari Big Macia ja 8 nuggettia. Ei niitä saa 8, eikö se ole 6 ja 9 ja sitten on se jättiboksi, on sit 20. Eikä niitä 8 saa. Vai onko se tiputtanut sen määrän niinku 6 ja 8? Eikö se ole 6 ja 9? That's a pretty dramatic statue. I guess that must be the eponymous Mr. Fripp. Eponyymi. Se käytti paljon epoa ja luki ylilautaa. Kritski varmaan käy takeoveri yksistään läpi, mä uskoisin.
Hän pari nukettia ja 8 Big Mac. Tuo kuulostaa vähän paremmalta. It's a small waste bin. It appears to be almost full to the brim. Full to the brim. Toi pieni lintu ei saa vieläkään kyllä safkaa tosta. Jos mä en käy nostaa sitä ylös. Excuse me, sir. Hello, Miss. Jos mä You're Jos mä nyt juttelen tälle äijälle uudestaan, kun toi on kaatunut I don't toi. believe this. You don't suppose... No, It can can't be a sign. a sign. Don't be silly, Genevieve. Those are just superstitions. Taas tuli uudet läpät. We're going to sit calmly and let someone clean this mess up. Jos sitä ei kukaan siivoo. Excuse me, sir. hello, Miss. Oh, Have an... you too, my. Okei. Pitääkö sitä vaan kaataa saatana niin kauan, että nämä ämmät lähtee pois tästä? Onks mä nyt jutella niille? I'd sooner cut off. Ei. I'd sooner cut... A little too modern for... She seems to be having some... She seems... That's the fourth. Okei. Toikin vielä nököttää tuolla. Onpas nyt taas. Morjesta Kritski, morjesta. Ja hei vaan Mass Distraction. Et oo kyllä hirveästi. Mä sain tälle äijälle jotain siemeniä, millä syöttää näitä lintuja, mutta muuten ollaan kyllä vielä tässä, mihin jäätiin eilen. Morjesta Masa vain. Ärsyttää, kun mulla on vasta kesken eilisen tallenteen katsominen ja täällä vaan striimaillaan. En tiedä, pitäisikö katsoa se eka ja jatkaa suoraan livenä tästä. Niin, valintojen maailma. Sulla on käsissä 2 avainta. Kumpaa käytät? Eikö herkullinen tilanne? Live on aina live, mutta toisaalta jos haluaa pysyä kärryys tarinassa, niin se on paha päätös. Se on paha päätös. 4 nukettia maksaa 2 €. Ai, niitä saa niinku 4 nukettiikin. Sitä pystyy kasvattaa aina 4 uudella. Aivan, okei. Mä en oo käynyt mäkissä pitkään aikaa. Lohjallahan sitä ei oo reiluun puoleen vuoteen ollutkaan enää. Se on vähän nihkimys. Mutta ehkä mulla on seuraavan viikkoon lomaa, niin vois tehdä ristirätkä johonkin mäkkiin kyllä. Ihan vaan loman kunniaksi. Mickey D's haltuu. Kaching! Big Mackei vaan niinku 70 naamaria. Pyörin sieltä himaa ja avensiksen sinne. Joo, toi on paha. 2 isoa wrestling-showta niinku ns putkeen, että mä oon vielä 2 vaiheella, että katsoisiko Manian livenä tänään vai katsoisiko se heti huomenna aamulla. Mä en oo vielä päättänyt, miten mä sen teen. Niin jos mä nyt tänään katon sit sen takeoverin, niin mulla on varmaan niin kauhean ähkystä painille, että mä en nauti Maniasta niin suuresti. Mun pitää varmaan katsoa se takeoveri vasta sitten Manian jälkeen. Toki mä oon jo spoilantunut naisten matsista. Mä oon todennäköisesti spoilantunut sitä Austin ja Erissin matsista. Ja sit mä oon nähnyt muutamia spotteja siitä Zayn ja Shinsuken matsista. Mut se on varmaan niin kova matsi, että sitten on vitukaan väli, vaikka tietysti voittajan, koska se on varmasti ihan hullu painillista tykitystä kyllä. Sillä on niinkään merkitys, kumpi sen voittaa, vaan että se itse tarinankerronta siinä on se tärkein asia. Se roskis ei nosta itseään pystyyn sieltä. Tuolle ukollekin ei tuu mitään uutta. Pullosorsa 21, morjesta. Mäkkärissä olisi vissiin nykyisin opiskelija-alennuksenkin, mutta yleensä käyn noissa muissa burgerimestoissa. Opiskelija-alennus, aika veikeet. That's Nero's banner. He's in charge of the Ministry of Knowledge. Nero. Sign post. Pystyykö sitä ampua? I can't just go around shooting. Okei, ei. Mutta jos olisi säikäyttänyt ton pienen söpön pikkusen linnun sieltä pois, voi. No mitäs tätä vaan niinku, nyt nostaa sen pystyyn ja... I, for one, am glad that we'll be getting more power. I haven't been... I mean, maybe, but it does. Sanooko se nyt vielä taas jotain uutta? Kun se nyt 3 kertaa kuitenkin on sanonut eri läpät tosta, kun toi kaatuu toi pönttö. Hello, Miss. Oh, what can I do for you? Joo, mäkin Kritski sanon sulle väärinpäin vissiinkin. Mullakin on ensi viikko iltavuoro. Mun mielestä mä sanoin silleen, että mulla on sulla tänä viikko iltavuoro, ensi viikko aamuvuoro. You're right. I'll toss some extra food closer to it so it can eat. McDonald's tarjoaa annoksen plussana ilmaiseksi varusmeille. Okei.
You don't suppose... Nyt tuli tuo Don't be samalle silly. poudasta. We're going to sit calmly. Mitä helvetin hyötyä tossa nyt on? Mitä mä en nyt ymmärrä, että mikä tuon hyöty on? Toi kaatuu ja... Sitten kun mä nostan ton, niin mä kuulen näiltä sen yhden läpä. Tää on hyvin julma ja tämä on vähän silleen... Oi! Sinä olet niin kovin armoton. Jännä. Hello there. Man, Can I hear? very right. Terrorist and so. Joo, ei tännekaan tullut mitään uutta. How about Ministry of Energy restarts generators? Fine. Attention citizens, the following is an important news bulletin. The Ministry of Energy released a report saying that they have succeeded in restarting 60% of the city's reactors. As a result, more power will be available, starting with the area around Fripp Square. This concludes the news bulletin. Kyllä tietysti se koskee just tätä hienostoaluetta. Kyllä mäkin pyrin kattoo sen livenä, että tiistai-aamu vois kyllä sopii. Itse asiassa kyllä se sopii, vaikka mä katsoin sen maanantai-aamullakin. Tänään nukuin 12 asti ihan silleen, että jaksais sit valvoa sinne. Kattoo Mania ja sit Manian jälkeen saman tien nukkuu ja sinne asti, että pitää lähteä töihin. Et mä oon niinku valmistautunut siihen, että mä katon se livenä laivis. Koska se on Mania. Se aina pitäisi vähän yrittää katsoa livenä. Mä en oo ihan varma vielä kyllä, mutta... Mun network on kyllä siitä mielestä ihanaa, että sä voit herätä vaikka niinku, että se Mania on vielä kesken. Siellä on vaikka main event vielä käymättä. Sä voit jo alkaa kattoo sitä sieltä. Niin kuin ennen vanhan piti venata, että joku on saanut ripattua sen ja konvertoituu vähän pienempään tilaan ja sitten upattua ja sit itse sä pääset lataamaan sen. Niin se on just hyvä, että jos on pay-per-view, sä voit saman tien kun sä heräät aamulla, niin pari nappi telkkari päälle ja tietokone päälle ja networkki päälle ja sieltä kattoo saman tien se itse shown. Vaikka se olisi vielä kesken, niin sä voit alkaa katsoa jo sitä. Toi on mahtava tuo networkki. Ja mä en löydä nyt oikeastaan mistään mitään nyt. Morjesta Blacksmith. When the Reaper comes around, he'll Shut take the away fuck your up, soul. yo. Put you in his... Päivälle nyt tullut tarkoitus. Morjesta vaan Liveder. Hei vaan hei. Onks tää nyt mitään ihmeellistä? Shelves. A bunch of my old projects. Most of them are broken, but Sentimental value. not sleepy. Mei goisiin, nainen. Kuitenkin vähän nukuttaa. PC. Se tarvii sen uuden motherboardin, mutta musta tuntuu, että sitä ei tän pelailun aikana kyllä saada käytettyä meidän PC:t. Läkö! Läkö! Ei täälläkään ole mitään. Nothing! Absolutely nothing. Tool rack. Hämähäkin seittiä. Eikä just alkanut. Morjesta vaan Kaivi. Joo, ihan varmaan puoli tuntia sitten. Pikkusen alle. Yes. Mä sitten kun mä pyytelen, että saa ehdottaa jotain, niin silloin saa. Ei täälläkään oikeastaan ollut mitään täällä kauppapaikassa. Onpas nätti peli. Joo, mä tykkään kyllä. Tykkään tämän graafisesta ulkoasusta. The aristocracy is a friend of the people. Ja morjesta vaan Mursuvaari. Okei, tolle me ei jutella. Se ei lähde juttelemaan mitään. Attention! Varmaan saa täältäkään mitään apuja. Nyt on kaikista tärkeimmät kannettu uudelle asunnolle, eli NES, SNES, N64, GameCuben konsolit ja pelit. Se on hyvä. Oliko sulla muuten kuinka pitkä välimatka? What do you want? Kämppien välillä. How do you get involved with Dan? She's family. She is? Yeah. Family.
When her parents died of green lung, she was left homeless and forced to beg on the streets. My folks took pity and adopted her. She can be No, kind he's of still a family, hot-tempered so and adopted. rush into things, but I try and keep her in check as best I can. Keep on doing what you're doing. Keep on doing what you're doing. Ja antoi grunttaa. Morjesta mursuviiksi. Se on mursuvaari ja mursuviiksiä. Reilu 8 kilsaa, ellei 9. Okei, kuitenkin semmonen välimatka. Okei, toi fiksailee tota ja sit mä saisin siltä sen jonkun screwdriveri heti kun se on korjannut ton. Dantoni käskee mut saman tien back to work. A somewhat crude map of the city. Looks. There's a bunch of stuff scribbled on it. No more time for idle chat now, Amy. Get to Fripp Square and find Silas Harrison. Mutta kun se on piilossa, mä en löydä sitä. Peli, mistä katsoisin, jonkun mä oon tykännyt ainakin. Tässä on ihan hyvä äännäyttely ja ihan mukavia pusleja ollut ja hyvän näköinen ja ihan mielenkiintoinen tarina. Muutenkin mä tykkään post-apokalyptisesta maailmasta, niin sekin kiehtoo jo. Kyllä. Reaper-kultista me ei päästä sinnekään vielä sinne. Mä en oo tarpeeksi uskottava sille, että mä haluan menettää henkeni tästä. Mä en oo kattonut sitä Devil Genius, onko se Dr. Evil. En oo kattonut vielä, mutta kuulemma on yksi kovimmista matseista kautta kaikkien aikojen. Statue. Amazing how it manages to grow so high. Amazing, this is amazing. Onks Nelsonilla meillä mitään uutta? Itekin ostin tämän, niin mitä enemmän pelaa, sitä enemmän tykkää. Ootko pidemmällä kuin mä jo? Lehteri. Mitäs Nelsoni? I've got the perfect Hi, life. Nelson. Good to see you, Amy. What can I do for you? Onks täällä uusia kirjoja? Of course. Ei. Okei. Okei. Onpas taas. Kuka toi on toi? Ei Joe Swansonin edessä. Se on yes, customer. Ja tää ei suostu ikinä näille... I haven't got anything to say. Tää ei suostu ikinä näille tyypeille puhumaan, vaikka niitä pystyy klikkaamaan. I don't like to be interrupted when I'm shopping. I doubt this person does either. Se ei tykkää häiritä ihmiset, jotka shoppailee. Se on Suomesta. Taas tuo vitu äijä lätkäsi teensä päähän. Oi luoja. Onks toi rasismia, kun pelin ainut musta ihminen ja koko ajan sen päässä on kärpänen? Onko tuo jonkin sortin rasismia? Commander Shepardille. Shepard to the case. Ai itse asiassa Mass Effect kyllä ehdottomasti ne kaikki pitäisi pelata. Vittu kun mä olin niin pitkä siinä Mass Effect 1, ja se mun save meni edellisen koneen myötä, en mä millään jaksa pelaa sitä uusiksi siihen pisteeseen asti. On kyllä hyvä peli. Helvetin hyvä peli, mä tykkäsin kyllä kauheasti. Mass Effect. Max Huber. Mitä helvettiä tää nyt? Tuo roskiksen saa nurin ja sit kun sen nostaa ylös, niin nää kertoo jonkun turhan jutun. Niillä on käynyt hakemassa tatuoinnin. Onko? Voi perkele, onko siitä kuvaa jossain Instagramista jossain? Vai et Niilo käynyt ottaa oikein röyhen tatuoinnin? Onko pääkalloja, onko liekkejä? Ei niin spoileria, mutta on achievementteja, kun palautat liidun sille. Okei. Okay. Aivan joo. Oho. Käytin työpöydän puolellakin hiiren kanssa. Ministry of Knowledge. The raven knocked over the bin. It spilled garbage all over the street. Olisiko tossa niinku... Ei tossa oo mitään karbake-länttiä, mitä vois ottaa käteen. Onpas kyllä mielenkiintoinen taas. I, for one, am glad that we'll be getting more power. I haven't been able to use my curling iron in weeks. Oh, I know. It's just disgusting. Why they don't just reroute power from the quarantine zone is beyond me. I mean, it's not as if those people will be needing it for much longer.
Flora, that is an awful thing to say. Maybe, but it doesn't make it any less true. Mitä mun pitäis hyötyä tästä keskustelusta? Kun me ton jäljenkään pysty edelleenkään puhumaan noille tyypeille. I'm not picking up. I'd sooner come. She seems to be having some private conversation with her friend, but I can't. Onpas kyllä jännä. Onpas kyllä jännä. Rapupääkallossa on YouTube Play-nappula. No mä saan ainakin yhden kohan oikein pääkallon. On kyllä Niilun näköinen tatuointi. Ehdoton 5/5. On. No se tykkää pääkalloista kyllä. Sanokaa 5 kertaa nopeasti rapupääkallo, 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 rapupääkallo. Jimmy pääkallo. Max Huba! Okei. No. Käydään kattoo se. Ollaanko me jo nyt tarpeeksi? Ei toi. Hetkinen. I don't think. Okei, voinko mä antaa kamoa sille? I'm not sure. I don't. Niin toi. Okei. Käydään kattoo se. Toi. Hi there. Welcome. Voinko mä uhkailla tää naista vaikka niinku? Are you ready to... Sure. If you're not... Voinko mä uhkailla tää naista? I don't think. I've got. I can't just. Mä vähän uhkailen sitä, jos sä haluat kuolla kanssa. No perkele. Tuo ei usko mua, että mä haluan kuolla. Ei täällä kyllä ihan kauheasti näitä paikkoja oo. Käydään oikeesti achievementista pois täältä. Here, I think you dropped this. Oh, sweet! I was gonna go back tonight and steal... I was gonna think about what a shame it was that I didn't have any more chalk. Well, I'm glad I saved you the trouble at any rate. Saavutus avuttu. Chalk it up to the kindness. Ja Tatsaa pelaa peliä Counter-Strike Global Offensive. Mikä vittu? CSGO. Zeta SGO. Don't get into any trouble, Denby. See you later, Denby. Ja Hans. Mr. Predatorin hellurei. Ja Hans. Alkaa olla vaihtoehdot vähissä, että täällä on melkein kaikille juteltu ja... Tuossa on äijä vaihtunut, mut... Ei se kyllä sillekään varmaan... I don't like to... Joo, ei. Anyone wishing to enter the vaccine lottery may do so by visiting the appropriate ministry and applying for a work permit. Work permit. Just couldn't stay away. No, see you later. You bet. Hitto kun mulla meni ohi, mitä se ulisi siitä lihasta. Hello, Amy. I have to... Okei. Onks mulla häipynyt se farmi on tainnut lähteä pois, mä en pääse sinne enää. Joo, sinne farmille ei pääse. Damn yo! Fripp Square. Täällä se on se silas This poster jossain. is encouraging people to get vaccinated for Greenland. If only it were that easy for everyone. Se ei oo kaikille niin helppoa. Helposti sanottu kuin tehty. Tai helpommin sanottu. Jotenkin se liittyy tähän, että noilla korpeilla saa tönästyy ton roskiksen nurin, mutta mitäs pillua? Mitäs Pilsneriä? Pystyykö mä sytyttää palat ton roskiksen? Excuse me. Hello? That little... You're right.
Kun nuo roskatkin oikein lentää tosta. Pystyykö mä käydä... Silloin kun mä yritin tuohon roskikseen tätä pistoolia, niin sanoin, että mä en halua tästä pois, mutta jos nyt... I don't want to throw that away. Ai. Ei sit, ei väkiste. A little too modern. A little too modern. No tonne ei pääse kävelemään. The raven knocked over the bin. I'd rather not. That's the type worth. Onpasko taas mielenkiintoista. Joo, juuri näin. Mä kysyn sitten. Sitten kun mä oon valmis luovuttaa itse. Morjesta Penta, Dan Love. One Love, Dan Love. Ja hei vaan myös Helsinki Finn. Okei. Mitäs me nyt tästä... Meillä ei kauheasti näitä itemejä kyllä oo. Linnut kaataa waste binin ja sitten kun mä nostan sen ämmät puhuen kun aivan turhan läpän. Ei se nyt varmaan aivan turha läppä oo, koska sen kuulee siinä. Muuten noitten puhetta ei kuule. Toinen on hyvin suppea niille karanteenilaisille. Miten se hyödyttää mua mitenkään? There's no way I can just walk in there. I'd have to fill out heaps of paperwork and probably wait years for an appointment. Years? He seems happy to be feeding the birds. Kempo meistä ei tykkäis ruokkia vähän lintuja. Morjesta PS Vita Channel, morjesta. Mikä pelin nimi on? Tää on Shardlight. Microphone. That's what the newsreader uses to make sure everyone around here knows what's going on. Please don't touch that. Microphone. I can't just go around. Okei, ei sitä ammuta sitä. Miksi mikrofonille on oma hotspot? Pitää saada tuo äijä pois tosta bootilta ja tiputtaa sairaat riimejä tohon. Meitsi on Vellardin Amy. Mä oon ihan vitun internet-feimi. Yo! Speakers. The news gets blasted out of those things for everyone to hear. Morjesta Kadmin, morjesta. Ja hei vaan myös Citrus TV. Hetkinen, mun on pakko kirjautua ulos tuolta Steamista. Oi. Drop the mic. I don't think that's something newsworthy. Eikö se olisi mitään newsworthyä tappaa Messengeri? I don't think that... Se vähän uhkailla sitä tuolla aseella. Hei, onpas kyllä jännä, joo. Mikrofoni nyt löytyy ainakin. Microphone, jee! Statue. Ja nyt kun se pönttö on nurin, niin Maxinkaan ei puhuta mitään. Excuse me. Hello, miss. Have a nice... You too. Just näin. No tosiaan, Joomani ei ehdottelua. Kyllä mä oon yrittänyt ampua niitä, mut silti. Sitten kun mä pyydän, niin sit saa ehdottaa kyllä jotain, jos on tullut jotain mieleen. Tälläkään tosiaan ei... Me ei saada mitään enää aikaisesti ton ukon kanssa. Random ihmisille ei voida puhua. That's a nice statue, although the base looks a bit unstable. Base looks a bit unstable. Let's hope this works. Noniin. Paskaks vaan. Pitäis mä nyt mennä tonne... What a mess. I told them this would happen eventually. Grunt, okei. Let's just have a look at this ledger. Heath Ledger. Here we go. Silas Harrison is being visited by a doctor this evening for a green lung. This evening?
This information could be very important to certain people. Might be a good idea to take it with me. Noniin. Yes. Oh! According to this page, Silas Harrison is getting a green lung treatment this evening at sunset. Okei, elikkä nyt mä varmaan voin poistua täältä ja... Mulla täällä enää olla aseespultteja kyllä. Toi taisi olla mun viimeinen ammus. Pixel hunting for the win, todellakin. That's the name of the game. Monet ei tykkää point-and-clickissa just sen takia, mutta mun mielestä se on just herkullista, että... Sitten joskus näkee jonkun asian, mitä ei ole aikaisemmin huomannut. Ja sit saa sitä edistystä aikaiseksi. Now is not. Kato, jos me näytään appointmenttia tolle Dantonille, niin tapahtuuko siitä mitään ihmeellisempää? I don't think she'd be interested. Okei, sitä ei kiinnosta se. Okei, I don't think. Okei, niitkään ei kiinnosta, okei. Noniin. Customer? Okei. Oi! Pinkki 91, 16 kuukautta putkeen Retkuessa. Kiitos todella paljon. Arvostan suuresti. Kiitoksia. Hei Ari vaan, paras päällä vaan. Laulamme sen. I don't think. Sitäkään ei kiinnosta se. Ladies? I don't think. Eiks niitkään kiinnostaa se? Okei. Okay. According to this page, Silas Harrison is getting a green lung treatment. At sunset. Ai, sen pystyy antaa sille. You should have a look at this. Okei. Miksi tolle? Interesting. Attention citizens, the following is an important news bulletin. Silas Harrison, noted government philanthropist, has contracted green lung. He is due Tää nyt nämä lähtee pois, kun ne säikää tautia. Anyone who has had contact with Harrison is advised to monitor their symptoms and should notify the Ministry of Medicine if they begin feeling ill. This concludes the news bulletin. Please resume your normal activities. Morjesta Epic-pelaaja. Noniin, nyt kun ne ämmät ihan kauhuissaan sitten. Ja Puutumi lähtee tekemään mäkkiruokaa. Jos mä nyt nostan tonni, puhuuko sun naista eri asioita? Can you believe Yes. Harrison kept his disease to himself? I know. I was just at his manor last week. Now I'll need to go to the ministry and get checked. Everyone on Thredson Street will. He should Thredson know Street. better than to throw parties if he's got green lung. I'll bet his gardener gave it to him. His love of topiaries will be the death of him. Interesting. A mansion on Yes! Thredson Street with topiaries. I just hope Harrison's tastes are unique. Joo, se ensimmäinen läppä olikin päkkää hölynpölyä. Hyvä, että oli toi ämpärikin sopivaksi kaadettu. Nyt me saatiin se uusi mesta, mihin mennä tutkimaan. Aika härskiä vittu. Kunnon uutislörppöt oikein. Laittaa tämmösen niinku classified information, että hei, Harrisonilla on green lung, niin sitten se lörpötteli sen kaikille. No, tietenkin joo. Onhan se ihan jees. I'm Dr. Collins from the ministry, here to see Mr. Harrison. Of course. He's in his room. Just walk down the hall. It's the fourth door to the left. Onhan se tietenkin ihan ymmärrettävät, että ne ihmiset, jotka on ollut tekemisissä sen kanssa, niin... Damn, looks like I got here too late. Too late, man, too late. There's still a way I can get close to the doctor without being seen. Tää muuttuikin yhtäkkiä Nice, even if I have no idea what it's supposed to be. Se on butt block. Totungetaan pyllyä. I don't think drawing attention to myself is a good idea. Tää muuttuu Metal Gear Solidiksi just nyt yhtäkkiä. Aivan, window. This window looks into the kitchen. Toi heiluu tuolla. Vain, jos näitä pitkiä kiivetä, niin mä oon eunukki. This window looks... Those vines are way too flimsy to support my weight. Okei, mä oon eunukki. Okei. Crucial information. Ui, mitä herkullista! Ai, saatana! Mitä täällä on?
Creepin näköinen toi nainen tuolta. Okei, pistääks bashkaks? Ai meillä sitä keppiä enää. Huh, it's unlocked. Oh, it's unlocked! Yes! Morjesta Mr. Van Siegel. Okei, kettle, dirty plate, scones. Turkey. Otetaanko me koko lintu mukaan? Well, if nobody else is gonna eat it. A little dry, but at least it's better than nothing. Vähän päässyt kuivahtaan, mutta tyttö maistui siitä sitten vähän se. Scones. Stale. I'd rather not. Okay. Dirty plate. I'm not the maid. Hei, sä oot nainen ja sä oot keittiössä. Sun aina pakko tehdä vähän keittiökotitöitä. Videopelin ruoka, suurin heikkouteni. Mine too. Tää nainen on teenjuoja! I was never much of a tea drinker. Get out of my video game, you dirty hoe! Someone made tea recently. It smells slightly fruity. Slightly fruity? Vähän niin kuin minä. No time for cooking now. But you are in the kitchen. Odd. I would have thought someone as well-to-do as Harrison would have an electric stove. Harrisonilla on aika tyylikäs mesta täällä. I'm guessing this is what Harrison uses to call his servant. Amy, sinä petit meidät. Nainen nyt juot sen teen, todellakin. Se on nainen eikä mikään, jos se ei oo teetä. It smells like trudy fruity. That's nice. Juoksevaa vettä. Oh, koska olet viimeksi tunkenut kätesi juoksevaan veteen? I've already got a weapon. No mut toinen ase... I don't think I'll be needing any more salt right now. Toinen ase, hei. Melee-ase. I already got a weapon. My trusty crossbow. Eikä oo yhtäkään It's bolttia out of jäljellä. ammo right now. Mulla on jo ase. I'm sure no one will notice one missing ladle. Okei, se ottaa sit jotakin. Tää on vittu sorkkaraudan näköinen. This could come in handy if I decide to start up a soup kitchen. Ok. Nyt mä menen hitaasti. Those towels are surprisingly clean. Guess they don't see much use. Mun pitäis kiirehtiä. Okei, sen se suostuu ottaa. Naisen soft. Eikö se vaan häpeilöi sitä? Okei. Pysyks näitä I aukoon? haven't got time to go rifling through kitchen drawers. Silti mulla on hirveästi aikaa tutkia joka ikinen asia. Flour. I'm no baker. That can stay right where it is. Okei. Siihen ei suostu sitten koskemaan. Pot. Pot? Se tekee jotain potille. Ampui sillä varsioisella veitsiä. Vittu, se olisi muuten kova. Smells good. Okei, se käy vähän räplää näitä kaikennäköisiä asioita. Looks like tonight's dinner is some kind of soup. Okei, voinko mä tällä kauhalla vähän hämmentää? Tomato. Hyi, tomaattia. Mä en tykkää tästä naisesta yhtään. Se ei tykkää teestä ja se tykkää tomaatista. Siis, sori. Pelkään, ettei suhteemme toimi enää. Me ei tykätä ollenkaan samoista asioista. Onks tää niinku yhden ruudun huone? That's enough for now. I'm sure they'll notice if the whole thing is gone. Okei. Eihän mä saanut täältä mitään, mutta kun se on ihan kauhan messiin. Voiko olla, että... Niin mä ensin pesin kädet ja sitten sen pyyhkinen tuohon toveliin. Those towels are surprisingly clean. Okei. Onks tää nyt jotain, mitä mä en huomaa? Ring the bell. I shouldn't draw any attention. Okei. Ymmärrän. Mä ymmärrän hyvin. Se me ollaan niinku varkain toisten... Ui! Valkosipuli. Varkain toisten kämpillä, niin ei haluta pitää meteliä. Okei, no käydään ulkona. Vastakohdat täydentävät toisen. Se on kyllä aivan totta. Siinä sä oot ihan oikeassa. Okei, mikäs tää? This window looks into a bedroom. Oh, mennään kurkkiin. Peep him Tom. Se on Good evening, joulupukki. Mr. Harrison. Ilman partaa. What seems to be the trouble? You know damn well what the trouble is. I've got that blasted plague. Plague? What symptoms have you been having? Last week, the coughing started. Since then, it's only gotten worse. And yesterday, I hacked up some blood. I've had a fever all of today and haven't felt like eating anything since yesterday. Not to mention, I haven't been able to sleep a wink. I see. Have you been in contact recently with anyone showing symptoms of the disease?
Well, 2 weeks ago I was relaxing outside in my yard when some vagrant came by to ask if I could spare any food. Vagrant? Well, naturally I told him I couldn't, but he became belligerent when he heard that and spat in my face. To think, a man of my stature with green lung. I can't imagine the scandal. Green lung doesn't discriminate, Mr. Harrison. It can affect anyone. So can you do anything for Jengi me, tietää jo, että Doctor? sulla on green lung. Not to worry. You're in good hands. Your support of the Ministry of Knowledge means you'll receive only the finest care the government can offer. I'm going to give you a dose of vaccine. That should fix you up by morning, but you'll need to get another dose in about a month's time. Aha, no niin tehokkaita, että sit pystyy parantumaan. The Ministry of Medicine get off the collective asses and develop a cure already. We're trying, believe me. This isn't an easy disease to cure, but the treatment works almost instantly. You'll see. So I'm stuck getting this injection once a month for the rest of my life? I'm afraid so, although I'm sure you'll agree that it beats the alternative. Yes, well, that is true. I could be dying in the streets like those filthy mongrels in the quarantine zone. Yes, with the monthly injection, you won't have to worry about entering the terminal phase. Let's not think about that. A dreadful business, really. Let's focus on my treatment. Of course. Just hold still a moment. Nää There ei we go. You yhtä should arvosta feel like meitä a new man in just a kansalaisia. few hours. Meitä kunnon kansalaisia. Alkaisi tuo äijä nukkumaan. I'm going to leave an appointment card here for you. Just bring it to the Ministry of Medicine when you're due for your next vaccine dose. Can't I send my servant to get it for me and bring it back here? The green lung vaccine is a valuable commodity, Mr. Harrison. We don't release it to just anyone. So can't you just come back and shoot me up when it's time? I don't want to have to go all that way. We'll see. I know you've curried favor with the aristocracy, but I'll leave the card here just in case. Okei. No, mä tykkään tosi And paljon I'll näistä. leave a little something with your butler to help you sleep. But give the vaccine a few minutes to circulate before you take it. Thank you, Doctor. I appreciate it. Think nothing of it. Feel better, Mr. Harrison. Tykkään noista naamoista. Ne on hienosti piirretty. That card is my ticket into the ministry. But how am I supposed to get it? Tuolla ajalla ainakin vielä... Aha. Damn! Where is that confounded servant of mine? Aha. Mä en varmaan voi vaan mennä tästä The ikkunasta. window's not locked, but I can't open it while Harrison is awake. Aivan. Harrisoni pitää saada goisimaan ensin. Morjesta Finn Reaper. Joku pummirakas naamalla ja saada siitä, joo. Se ei uskonut, että tällä miehellä ei olisi ruokaa. Ja paikkaahan se ei pidä. Open window. I can't reach it. Sinne me ei päästä. Jännä tän... You're creeping up the side of the mansion. So cliché. So cliché. Okei, nyt onko se servantti lähtenyt pois täältä? Vieläkö se klipsi? Ei, kyllä se klipsi. Aha. I've given him a dose of vaccine. He should be back to normal by tomorrow. Oh, joy. I'm so relieved. No. If it's any help, I have some sleeping pills for him. He should be ready to take them shortly. Good. At least that'll give me some more peace for a while. Soon enough, he'll start ringing that damn bell for everything again. Well, I wish you luck. Vähän katkera oloinen tää butler. Thank you, Doctor. Have a nice evening. You too. Kuuluuko nyt kellon kilinää? Okei, nyt mennään kurkkaa ikkunasta, jos nyt soittaisi se kelloa ja tulisi nukuttaa tuo äijän meille. Ring the fucking bell! Vai pitääks mun mennä itse sinne keittiöön kilauttaa sitä kelloa? Rakenna tikkaat. Joo, vois alkaa kyllä väkää tikkait pystyy. Jos mä nyt pystyn kilauttaa sillä kauhalla tuota kelloa. Nyt se kello kilisääkin täällä. Okei. Well, that didn't do much. Sitä siis pystyy tehdä noin. Mut sitten vaan mitä apua. Well, that didn't do much. That didn't do much. Pystyy näitä ikkunoita avaamaan. Aivan! Noniin, nyt kun mä teen sen, nyt. Se kuulee sen. So it begins. Yes. Sakset vaan tippu siihen.
nyt me mennään tästä ulos. Kaiken murhan takana on hovimestari cliché. Joo, yleensähän ne on aina syyllisiä. You rang for me, sir? You rang, About se on 10 niinku Adams minutes ago. Familyssä. What on earth took you so long? I was... Never mind the excuses. Just give me one of those sleeping pills the doctor gave you. Yes, sir. Will you be wanting it with your usual lemon and elderberry tea? Elderberry. That's fine. Then if you'll excuse me, I'll return shortly. Elderberry. Mikä on elderberry suomeksi? Vanhaismarja. Finally. I thought he'd never get this. Monttu auki vetelee unta. Quietly now. No niin, nyt ollaan hiljaa. Okei. Okay. Otan toi kortti tosta noin. So now I'm stealing an old man's only means of getting more vaccine. Hei, se on rikas paskiainen, me ei nyt välitä hope siitä there's mitään. something in the ministry worth finding, Danton. Danton! Me ei välitä tästä äijästä nyt mitään. Mitäs multa voidaan pölly? Uurna! That kind of looks like a funeral urn. I'd really rather not. Okei, pöllitä sitä. Hyvät tohvelit, helvetin hyvät tohvelit. Harrison must not like sleeping in the dark. Pelkuri. I don't want to Okei. Mennäänkö nukkumaan tänne sen kanssa? Hyvä ilme oli sen naisen. Kulmat ihan kurtus. I have more important things to do. I have more important things to do than watching old man sleeping. It's a painting of a middle-aged woman in a nice dress. I wonder who she is. Seljan marja. Okei. Ei hajukaan mikä on seljan marja. Tosi mauttomia, okei. Ilmeisesti täältä ei saa mitään This mitään card korttia. says that Silas Harrison is entitled to an evaluation with a Dr. Elliot Collins. Elliot Collins. Okei. Oh no. Oh fuck! Please. Of all the times. Ei nyt. What? Ei! Who's there? Shit! Ophelia? Is that you? They told me you were dead. Oh, my dear creepy. Ophelia. Come back to take care of me when I'm sick. I knew you would. Ophelia. Ophelia? Are you there? Jonnet ei muista Ophelia-nimistä viiniä. Olipa siinä, huhhuh. No mitä helvetin kuplajuomaa olikaan Ophelia? Okei. No nyt meillä on se kortti. Viedäänkö me toi kortti sitten sille Dantonille? Hei, tuolla ikkunassa muuten näkyy joku. Oh my god, taas korppi. Taas korppi kävi tossa. Ja sinne ei pääse enää takaisin. Oh my fucking god, oh my fucking god. Morjesta Jere B, morjesta. Viinien viini. Jalmarin siili muistaa Ophelia. Se on joo, kyllä se on. Sommelierit suosittelee kautta maailman maistamaan herkullisen lasillisen Ophelia aina juhlien aikana. Huhhuh. Nyt oli paha kyllä. Toi on hienosti tehty aina toi niinku. Se korppi lehahtaa sinne sitten aina. Vähän niinku kuoleman merkiksi. Siellä alueella missä näkyy tommonen korppi, niin seuraavaksi on Reaperi. Okei, sitä kiinnostaa toi. Mennäänkö me sinne Ministry of Medicineen sitten? Mahtipettä on Shardlight. Noin kuukausi sitten julkaistu videopeli. Helvetin hyvä, mä tykännyt tosi paljon. Siemenet ovat myrkyllisiä, jos kuitenkin siemenet poistaa mustaseljan marjoista voidaan tehdä mehua. Okei. Melkoinen riski lähtee marjoista tekee mehu, minkä siemenet on myrkyllisiä. No, mikäs siinä? Ophelia ja Markis, nami, Sir Drinkalot. Joo, kyllähän sun pitää tietääkin tollaset kuviot. Jos kerran nimi viittaa tollaseen. The appointment card is for Silas Harrison, and I'm obviously not him. Mitäs mä nyt hyödyn tällä kortilla? Voinko mä jutella tällä nyt? Excuse me. What is it, citizen? Keep up the good work. Okei. Have a nice day, miss. Vinetuki oli edellä aikaansa ja tuli pahvipakkauksessa.
Mä en oo kyllä ihan hirveästi niinku viinimiehet. Huttusen mä tiedän, se on niinku ihan saatanan kauhean makusta. Ihan hirveetä valkoviiniä semmoista saatana juissipurkista ja sitten no joo. Blunan valkoviiniä kanssa tullut joskus juotua, mutta en mä ihan hirveästi viinimies ole ikinä ollut. I don't think he... Okei, ketä tää kortti voisi kiinnostaa? Jos se ei kiinnosta Dantonia eikä Brusea. I don't think... Okay. Jorma, joo, Jorma on kyllä aika... Siinä on hieno etiketti. I don't think... Okei, noit ei kiinnosta Silaksen kortti. Ketä se voisi kiinnostaa? Valdemar Kampina on viini ja aatelia. Vermuttia ja giniä, siitähän toi Kampina. Sitten hivenen hienostunut raapaisu myös appelsiinin kuorta. Näin saadaan herkullista Gambinaa. Okei, kiinnostaako teitä tää kortti? Ketä tää kortti voisi ylipäätään kiinnostaa? I don't think... Ei. Okei. Toivottavasti mä en missannut sieltä mitään. Toivottavasti jos semmonen peli, että sä voit missata asioita ja sit se on niinku ikuisesti lukossa. Ministry of Medicine. Morjesta Timsea. Mitäs toi Clem? Tykkääks Clem tosta kortista? Saaks Clem siitä mitään irti? I don't think he... Hei! Niin, mä en oo jutellut tolle. Mä yritin antaa sitä korttia, mutta mä en oo jutellut tolle Dantonille. Kun nythän mä oon kuitenkin löytänyt sen Silaksen. Siellä mä annan, että kypsentämällä myrkyllisyys poistuu. Aivan, okei. Okei, jutellaan, ihan perusjuttelu. Sitä mä en tehnyt. No more time for idle chat now, Amy. Get to Fripp Square and find Silas Harrison. Mä löysin sen jo. I don't think she'd be interested in that. Aha. Okei. He's busy. I'll leave him alone. Seikkailun Twitch löysitte striimaa. Noniin, hienoa. Voinko ottaa muistuksen eilisen striimistä tuohon korttiin? Toki, mä en muista yhtään. Se menee ihan mun huonon muistin piikkiin. Nakki, joo. Battletoads meni läpi, kyllä. This card says that Silas Harrison is entitled to an evaluation with a Dr. Elliot Combs. Evaluation? A reminder to all citizens, the next drawing in the vaccine lottery will be held tomorrow at sundown. Sundown. Tää on hieno, joku neppailee kitaraa tuolla kaupungissa. Hi, Nelson. Good to see you, Amy. What can I do for you? Eilen tässä sanottiin, että sun pitäisi infiltroida itse sinne Ministry of Medicineen. Kyllä. Juuri näin. I'll see you later, Nelson. Joo, kyllä mä sen verran muistan. Mut. Anyone wishing to enter the vaccine lottery may do so by visiting the appropriate ministry and applying for... Mut ei tuo kortti vielä pelkästään sitä pelasta. Koska mä yritin sitä sille koppimiehelle antaa, niin tuo on aina sanonut, että mutta tämä kortti on Silakselle. Eli pitäisikö mun nyt jotenkin feikkauttaa jotenkin olevani Silaksen joku butleri tai jotain. Mutta ei ainakaan tämänkaan ei pystynyt jutella. Jos sitä yritetään antaa sille, The niin... appointment card is for Silas Harrison, and I'm obviously not him. This card's... Voinko mä mitenkään niinku...
muokkaa tätä niin, että siinä olisi meikäläisen I don't see how I can use that there. Omat tiedot. Hei, mitäs mä käyn näyttää sitä sille taiteilijapaille, jos se pystyisi tekemään tosta meikäläisen kortin? Andy, you mentioned before you were good at copying handwriting. Yeah, sure. Do you think you could copy this doctor's writing? Shouldn't be a problem. What do you need me to do? Marsta Change the name on this card to mine. Oh, yeah, easy. Just give me 2 minutes. Yes! Easy peasy, lemon squeezy. There you go. Hey, nice job. Thanks. Nyt siinä lukee. This card says that I'm entitled to an evaluation with a doctor. Yes. Purogoressu. Don't get into any trouble, Dunby. I just forged a government document for you, Amy. I think that's kind of impossible now. Touché. Kerrankin tuolla oli joku oikeesti nerokas vastalause. Noniin, nyt me päästään medisiinipaikkaan. Tää vähän niinku Excuse me. gift that, citizen? mitä se sanotaan? I'm Gift here that to see keeps Dr. Collins. giving. Is that so? I assume you have an appointment? Yes, I've got my card right here. So you do. All right, I'll open the door for you. You'll be checked in and directed to his office. Okay. Okay. Enjoy your day, and I hope you feel better. Thanks. Hyvät viikset, tosi hyvät viikset. Morjesta Eldrioth. Here goes nothing, todellakin. Nyt jännittää, nyt me ollaan niinku hallituksen taloissa sisällä. Hello, miss. May I help you? No on tyylikkäät kyllä noin I've got an hahmojen appointment päästä. with Dr. Collins. I see. Is there a problem? Well, how can I put this kindly? You don't exactly look like our normal type of Niin, mä oon niin visitor. köyhän näköinen. What does that mean? It's just the way you're dressed. It's not typical of the people we normally see here. Voi How senkin. exactly did you get your appointment, if I may ask? Oh, Tell the truth, lie, give the password. Tää tyttö on kyllä hyvä valehtelemaan. Mehän valehdeltiin Dantonillekin viimeksi. Mä olin siinä niinku tyyliin miekka kaulalla, että tell the truth tai lie. Ja se nainen sanoi, että hän on vakoillut sua, kerro totuus. Ja mä valehtelin. Ja se valehteli spot fucking on. Mä valehtelen nytkin. oh, of course, these clothes. See, I was volunteering at a food distribution center, and Nyt se ei valehtele kyllä kauhean love uskottavan blending in with the kuuloisesti. lower class. Is that right? You don't believe me, do you? No. I wish I could say I did, but the type of people we see here wouldn't even consider doing something like that. So what now? Are you going to call the guards to come arrest me? Hey, I may be a government employee, but I'm not a monster. He's not a monster. Hyvä. I've got the perfect life. No nyt se sanoo sen. What? Password. Is Danton stupid? Vittu, pitänyt vaan suoraan laittaa tell you tuo to I get got a the perfect disguise? life. Well, she did, actually, but I found a better way. You do realize how much you stand out, right? If you try and see the doctor looking like that, they'll call security and have you escorted out. Then they'll start asking me questions about why I let you in, and things will only escalate from there. So, Niin, any tyhmä ideas nainen. on how I can get a disguise? I'll have to think about it. Just don't go any further into the ministry until we figure something out. Okei, mun pitää laittaa nyt jotkut valevaatteet. This looks like some kind of directory. It might be useful in getting around this place. Okei. Is that what the wigheads look like without their masks? If so, I can see why they never get them off. Served. It's kind of hypnotic. Kellot on hypnoottisia tietyllä tapaa, joo. Varsinkin tuon heilurin kattominen, niin... Mikäs sen siistimpää? What are those supposed to be? The pearls. Hey. What can I help you with? Central storage room, what's the panel, blah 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 blah. Is the central storage room accessible from here? Sorry, I don't know. They keep the location secret, and I'm not at a high enough rank to have that information. Okei. Tikka morjesta. Morjesta myös Kekkoselle. Hei Vammarauderi. Peli on edennyt kyllä ihan näppärästi on tullut taas progressia kyllä. What's that panel used for?
It's a directory. Navigating the ministry can be a bit daunting, so it's designed to ease the process. People still manage to get lost, though. I don't know why they made this place so confusing. Okei, tää on kuin meissi. So, have you thought of a place to get a disguise yet? Disguise? Honestly, the only place I can think of would be the staff locker room. It's just down the hall. Hopefully you won't run into anybody on the way there. Okay. Just look it up on the directory so you know where to go. Directory? And be extremely careful. If my cover gets blown because of you... I'll be discreet, I promise. Okei, tää vaikuttaa kohdalla, milloin... It's what I'm here for. Seivataan. Let's save this bad boy. Okei, tsekataan directory. Welcome to the Ministry of Medicine. Please select a destination. Kauhea. Request directions. Request directions? I'd like some directions, please. Bulls? Please say the name of the room you would like directions to. Central staff locker room. The staff locker room? 1 moment, please. Walk down the hall 2 meters, then make a Oh left. my god, pitääkö sen kirjoittaa ylös? Do you require further directions? 2 metriä eteenpäin ja... Oliko se left? Se oli vissiin left. Nothing else. Okei, Thanks. 2 metriä eteenpäin ja... Thank you for using this directory. Vasemmalle. Have a pleasant day. Have a pleasant journey. I think I'd get hopelessly lost if I just wandered around the ministry. There has to be some means of finding my way. I think... Okei. Welcome to the ministry. Niin just, joo, se piti hoitaa tota kautta. Okei, joo. Notice. Attention employees. Please remember to lock your valuables in the provided lockers. The ministry is not responsible for lost or stolen property. No minähän on mestarin pöllimään asioita. Kengät heti These are a lähti pair tosta. of men's shoes. They're too big for me. Liian isot kengät. Mikä on niin vittumainen kuin pienet kengät? The ministry seems like a pretty tight ship. I don't think I'll be able to disguise myself in this doctor's coat without raising any suspicions. But let's just see if there's anything in the pocket. Nope, nothing. Oh. Oh well, it was worth a try. Pickpocket. Let's see what we've got in Mitäs on here. säkissä? Nothing much except a pair of shoes. They look like they might fit. Kengät. Oi, kattokaa millaiset seksikengät. Well, it's a start. Laita ne jalkaan nainen. Okei, niitä ei vielä pysty laittaa. Locker 1, 2, niin poispäin. Kart. Looks like this cleaning cart is mainly used for storing bottles. Storing bottles. Bucket. Mop. Nice to see they keep this place clean. Saanko moppin mukaan? I'm not about to start mopping floors. I've already got a bucket, and I'm not in the mood to start cleaning anything up. Okei. No, avataan lokkereita sitten. Seksikengät, kyllä. Locked, of course. Noni. Locked, of course. Locked, of course. Oh, poo, it's locked. Locked, of course. Se on toimis, on tää joku piirretty tässä seinässä. Locked, of course. Ei kato ollutkaan. Locked, of course. Locked, of course. Katsotaan sitä This one open is locker. empty, but I can see the lock mechanism and it's surprisingly Aha, simple. nyt me opitaan miten me se It saadaan. shouldn't be too tough to jimmy one of these open. Jimmy. I just need something thin to get in the door frame. Something thin. Jos me oltais mieshahmo, niin voitais käyttää meidän penistä. Something thin. No, mulla on toi kortti. Can I jimmy with this card? This should do the trick. Yes! Empty. Too bad. Okay. Nothing in here but a soggy old towel. Definitely not interested in that. Soggy old towel. There are clothes in here, but they're way too big for me. Kaikki kengät on seksikenkiä. Ihan kaikki, reinotkin vai? This set of clothes looks promising. Aha. Fancy outfit. No, tsekataan kaikki muutkin. Empty. Apart from some old chewing gum wrappers. Chewing Nothing worth taking in here. Goneheads on maailman parhain leffa, kun ne niitä gordonkeja luulee purkoiksi. Se näyttää nyt kortsuja. Boring. Chewing gum. Päästäänkö me suihkuun? Mä haluan näyttää tytön alasti. Right. Etenkin reinot, Better no make niin. this quick.
Hyvä. Ne piti suihkun kautta. Just näin. Nice. I can't remember the last time I took a hot shower. Kuvitelkaa muuten miten orgastinen fiilis elää tommosessa niinku maailmanlopun jälkeisessä maailmassa. Ei ole vuosikausiin käynyt suihkussa. Sit saa niinku lämpimän suihku. Vittu se on varmaan oikeesti niinku... Sen kokeminen pelkästään on jo elämän arvosta. Okei, nyt meillä on hyvät vaatteet. Welcome to the mystery. Shut up! No niin, katopas mua nytten. Miltä sä näytät mun seksikengissä? Hey, now that's more like it. You blend right in. What can I help you with? Thanks for your help. It's what I'm here for. Okei, no. Saanko mä nyt mennä mun tapaamiseen? Welcome to the mystery. Dr. Collins' office. One moment, please. Follow the west wing hallway. It is the fourth door. Do you... Kauhea ääni. Nothing else. Thank you. Onpas ihan hätäisen näköinen äijä. Hi there. I'm Amy. What? Oh, hello. Kauhean tilanne ikinä. Was there something in particular you wanted? Not really. I was just saying hello. I see. Well, not to be rude, but I've got a lot on my mind. I'm not really in the mood for small talk. Okay then. Forget I said anything. Siis niinku, toinen on lääkäri odotustilassa ja yksi nainen vaan tulee, hei moi mä oon Amy. Siis se olisi niinku ehkä inhottavin tikinä. Excuse me. Mä ymmärrän äijä, että se ei oo niinku... But I'm in no mood to talk right now. Niin just... I'm sure you understand. Ymmärrän kyllä, että niinku odotustilassa ei nyt ehkä välttämättä oo just se otollisin hetki alkaa puhumaan small talkia. This seems like it might be interesting reading material. No oteta siitä. Reading material. Onks mulla se nyt? Hyi! Them pixels. Too big. The mom and you building a better tomorrow. Joo. Vaan niinku silmäilen nopeasti tuo tekstiä. Joo. Ok. Selvä. No need to push furniture around. Ei kun ihan se... Niin jaa, se olikin table eikä toi kirja. This looks like something someone would have in their home, not at a doctor's office. Morjesta mutti, morjesta. Soothing, although to be honest, now I kind of have to go to the bathroom. Ja morjesta Eetasa ja sillai. Hei joo. Onks tää nyt se Fallout? Joo, tää on just se Fallout. Brochures. The aristocracy, guiding tomorrow's youth. Kuinka me rakastamme A aristokraatteja. recruiting poster for the vaccine lottery. I can't deny it's an effective campaign. I'd hate to be that poor guy on the right. Iso kuollut mies. Just a wall rack with a bunch of Ministry of Medicine brochures. Okei, mennään istu. Tapahtuuko This is asioita? comfortable, but kind of pointless right now. Okei, se ei tykännyt istua siinä. En mä nyt viitis niinku omia voi mennä tonne ovesta sisään. Morris Vertical. Yes, may I help you? I'm here to see Dr. Collins. Do you have your appointment card? Yes. Tulin tapaamaan tohtori Phil Collinsia, kiitoksia. Great. Oi, tuo on kaunis nainen. Amy Olivia Wilde. I don't seem to have you in the registry. Is this your first visit? Yes. Okay, not a problem. Just fill out this form for me, have a seat, and we'll call you in shortly. Moro, mä oon Reiska, onko sullakin kuppa? Niinpä niin. A blank medical form and a pen. Saanko mä I don't kirjoittaa? know what half the stuff they're asking on here even means. Saanko mä kirjoittaa näihin jotain? I don't see... Mä oon halunnut käyttää näitä. Okei. Koputaan lisää. Yes, may I help you? Miksi tää haluat tietää, missä on central storage? I've got the perfect I life. just want you to know I've Tää ei got the tiedä perfect tätä. life. Well, obviously you don't if Aivan. you're seeing a doctor, but I'm glad you feel that way. Olivia Wilde ei ymmärtänyt Do you tätä. know where I can find central storage? No, and even if I Miksi did, mä I wouldn't be kysyisin allowed to tämmösiä tell asioita? anyone. Joku Why random are you asking? potilas kysyy. Just curious. I heard someone talking about it in the hallway. Well, I don't think they should have been. The people in charge don't like loose lips. Loose Oh, lips. forget I heard anything then. Tuo on Jennifer Never mind, Lawrence thanks. näköinen tää meidän tyttö. Don't forget to have a seat and wait to be called to see the doctor. Jennifer Lawrence ja Olivia Wilde kuumassa
seksikohtauksessa. Just a wall rack with a bunch of Ministry of Medicine brochures. Voisin katsoa kyllä. The receptionist told me to have a seat and wait. No vittu, mä menen istu tohon, niin se... I'm just worried they're going to give him the maximum punishment. Nyt alkoi pälähtää. I don't know what to tell you. The aristocracy doesn't take kindly to that sort of thing. Have you been able to speak with him? No. They took him in for questioning yesterday. Not even family can see him until they decide what they're going to do. I guess the worst case scenario is he ends up in Rockwall for a few years. Rockwall. I can't believe he could be so selfish as to not even consider what this will do to his family. What am I supposed to tell my grandchildren? No, your daddy won't be home for Christmas because he was selling counterfeit lottery tickets to poor people. Vittu! At least they'll know Telottakaa not se. to do what he did. Satana telotuksen aiheena Miss tommonen. Wellard, you can go inside. Dr. Collins will be in to see you momentarily. Oh, and if you need to schedule a follow-up appointment, don't forget to speak to me afterwards. Okei. Noniin, lääkäri. Onpas täällä kyllä nyt mielenkiintoista. Bust. A cross-section of a human head. Odd, but kind of fascinating. Tyttö tykkää sairaista asioista. My kind of gal. I remember having one of those when I was a kid. Too bad it broke. Bookshelf. That is a heck of a lot of books. Nice to know the doctor's well read, at least. It's a little too selfish. There's a lot of interesting looking stuff on this table. Crutches. I don't need them. I should probably wait until the doctor gets here before I sit on the table. Baby, meikäläisen jälkeen sä tarvit näitä. I guess If you know what I mean. Käveleminen voi olla vähän hankalaa omiin jaloin. Why would he keep a skeleton arm in a jar? Sitä mäkin vähän mietin. Se pitäisi olla melkein jotain ainetta, missä olisi niinku joku kokonainen käsi, eikä mikään vaan pelkkä luurangon käsi. I'd really rather not. Okei, mä en sano mitään oikein täältä. Joo, puutumi 20 vuodesta on puhunut. Tää tyttökin sanoi, että hän oli 5-vuotias, ettei muista kauheasti ajasta maailmasta ennen pommituksia. None of this makes any sense to me. Että hän oli 5-vuotias Bodies silloin aren't 20 exactly vuotta my sitten. area of expertise. Eli tääkin meidän päähenkilö on elänyt siinä ihan niin kuin kunnon maailmassa ennen pommituksia. I guess this must be an experiment of Ota some huikka kind. siitä flaskista. I shouldn't touch it. Who knows what's in there? Mitkä mun odotukset mania? No, en mä tiedä. Main eventti kiinnostaa tietenkin ja Lesnarin matsi kiinnostaa ja miksei Shane ja Undertakerinkin matsi. Kato hieno jonkun fanin tekemän trailerin Shane ja Undertakerin Mania-matsista ja se sai fiiliksen kyllä ihan kattoon. Se oli helvetin hyvin tehty. There's nothing on it. Helvetin hyvin tehty I should probably wait until the doctor... Helvetin hyvin tehty. I guess that's supposed to be a drawing of a brain? Brain. I can't make heads or tails of this one. Se oli suomalaiset tekemä, sekin vielä. I'd really rather not. Sekin vielä. I am the table. Asian voitiin tehdä asiat, okei. Okay. Stetoskooppi. She's pretty. I wonder who she is. Mä oon näin lähempää se The kuva. doctor would definitely miss this. Okei. Okay. Mikäs toi on? It says, I love you, Dr. C. And it's signed Yes. I.S. Okei. Okay. Soap. Brush. There's lots of scribbles and notes on here. There's one that says, this week's CS password equals next week's surgery. That's probably important. I'll just copy it down. Okei, nyt se on mulla varmaan... I wrote down this week's CS. Joo, okei, se on tossa nyt ylhäällä. Quill. I don't think that would... I don't need any... Noin ei tarvi... No, I think the dirt under my fingernails adds a certain charm to my appearance. Ihanaa. Meikäläisen Twitteristä löytyy, mä uudelleen twiittasin sen Well, maybe just one won't linkin. hurt. Ottiko sieltä jotakin? I don't think one of these would do me any good. Ottaako se tän? I think the doctor would miss the... Niinpä.
Okei, sink. I just had a shower. My hands are clean right now. Okei, me saatiin se There salasana aren't tosta. any messes to wipe up that I can see. Tuleeko se lääkäri nyt? Vaikka mun tarvii ylipäätään nähdä sitä lääkäriä. Nyt se tulee. Good afternoon, Miss Wellard. Hello, Dr. Collins. I've been informed that this is your first visit. Is that right? Yes, that's right. You look somewhat familiar. Are you sure you haven't been here before? Yes, I'm sure. You must just have one of those faces. In any case, what are Nekiks toi mukaan vilauksen, kun mä olin siellä ikkunan I takaa silloin? have green lung. The symptoms started about a week ago. Miten surullisen näköinen oli I tossa. see. If you'll just have a seat on the examination table, I'll do a quick checkup and administer your vaccine dose. Vaccine dose. There you are. Noniin. You should notice a decrease in symptoms within the hour. Eli kuukauden taas pystyy tyttö polkee ennen seuraavaa Oh, Miss Wellard? rokotetta. Yes? I swore an oath to do no harm and heal the sick, so I would never turn away someone seeking vaccine. But I'd like to offer you a suggestion. When sneaking around other people's houses, don't stand so close Se to oli the nähnyt mut windows. siellä ikkunan takana. I'm sure you're aware of the consequences if you were ever caught. Fug! Understood. Se tunnisti jopa niinku eri vaatteessa tän naisen. That's why he's the doctor. Toi on vähän kuumottavaa kyllä, että se tunnisti. Okei. Tää on se sama jätkä, joka murskaantui siellä ydinlaitoksessa alussa. Plot thickens. I really hope this doesn't take too long. No mä oon jo päässyt sen pois. She obviously doesn't want to be bothered. Okei, laitaanko me nyt vekeen täältä? Me saatiin se salasana, mutta mitä me siltä tehdään? Welcome to the ministry. Hiljaa. Please. Okei, Central Storage. Central. Kyllä me sielläkin käydään. I'm sorry. You do not. Do you require? Mulla on salasana siihen. Central. One moment, please. Error. Password required. I'm sorry. You do not have proper clearance to access that information. Do you require? Mitä mä saan Nothing else. Thank you. Miten mä saan syöttyä tälle sen salasana? I don't see how I can. Welcome. Welcome. Okei. Näytäis tätä tälle. I don't think. Okei, sitä ei kiinnosta se. Okei. Hey, What can I help you with? thanks for your help. Okei. It's what I'm here for. Okei, siinä ei ollut mitään ihmeellisempää. Okei, meillä on salasana. I wrote down what it said on the doctor's notepad. This week's CS password equals next week's surgery. Miten mä pääsen Is that what the syöttää wig sen? heads look like? Next week's Welcome surgery. to the Ministry of Medicine. Please select a Niin mun pitää... destination or request directions. Mun pitäisi jotenkin saada tietää se... ensi viikon leikkaus. Niin sit mä varmaan saan tietää sen salasana. Welcome. Tuollaista tonne. Tuo varsio siellä uhkaile. Mulla ei ole panoksia. Yes, may I help you? Noniin. I was told to schedule a follow-up appointment. Mä unohdin muuten tällä Of jutella. course. Let me just show you our calendar, and you can pick a date that works best Okei, for nyt you. me nähdään täältä se... Next week's surgery. Mikä päivä nyt on? Mistä mä tiedän mikä päivä nyt on? Täällä näitä rukseja niin vitusti. Onks tää nyt tää päivä? There's already something scheduled on that day. There's already something. It says surgery, Paul Scott. Olisiko se toi? Medulla oblongata. It says vaccination, Karen. It says vaccinate. Today's date. It Aivan. says house call. Okei, elikkä se on It toi. says surgery, Paul Scott. Paul Scott medulla oblongata, se on se salasana. How about this date? Perfect. I'll pencil you in. All set. See you soon, Miss Okei, Weller. nyt mun pitäisi olla se salasana. Paula Scott ja mikä vitu oblongaga olikaan. Oblongaga! Nyt mulla pitäisi olla salasana
Medulla oblongata. Medulla oblongata? Password accepted. Yes! One moment, please. Central storage is located to the left of the administrative cafeteria. It is the unmarked door next to the cleaning closet. Do you require further directions? Nope. Nothing else. Thanks. Thank you for No, mukava olla agentti. Ai. Have a pleasant day. Have a pleasant journey. Okei, nyt on kuumotus. Metal door. Mikäs tuolla on heti? Trolli. Mikä siinä trollin päällä on? Well, if someone was careless enough to leave this Box cutter passy. we'll just go with the old finders keepers rule. Kyllä, finders keepers, losers weepers. Shoot. Terminal. Open storage door. System maintenance, emergency override. Aha, okei. Okay. No emergency detected in building systems. Mikäs tossa? Ei mitään. I don't think this chute will open manually. I don't think opening the... There's not much I can do to it with my bare hands. Karhun käsillä me ei voida tehdä I mitään. remember seeing a diagram of one of those in a book Nelson had. When the alarm is triggered, the little clapper hits the bell and makes a noise. Aivan. Voinko mä sillä kahvalla... No, mikä tää on? Aina se on boksmakattu hirveen kokoinen meisseli. Ai, se jätti sen kauhan pois. I don't think that will have much... Okei, silleen voitu heittää sinne. Bolttejahan meillä ei oo enää. I don't think that will... Okei, koodeja. Onko mä törmännyt missään numeroihin? En mä kyllä oikeastaan oo. Okei, passut pitää jostain saada kaivettua, selvä. Box cutter, mitäs? Voinko mä sillä boxcutterilla avata näitä lodjuja? Niin kun niissä ei oo mitään klikata, niin toi vilkkuu toi valo. Why does it blink? Okei. Se pirotos, morjesta. Okei. Tietääkö sä salasanoja? Hey, What can I help you with? thanks for your help. Okei, ei. It's Varsin what I'm kätevä, here että for. noinkin sellainen tieto kaikuu kaiuttimista varsin lujaa. Niin. Ja toi tyttökin kehtäisi käyttää siinä niinku odotushuoneesta tota vitu oblongataa. Sanoa vaan siinä kaikkien kuulee salasana. Ja sitten toi laite kailottaa, että joo, kävelet niin pitkälle ja sitten siinä siivouskaapin kohdalla käänny vasemmalle ja... Okei. Box cutter. Mitä me voidaan nyt availla? A standard box cutter. The blade is pretty sharp. I'd best be careful handling this. Mattoveitsi. Okidokki. Mistä mä voisin löytää... Mistä mä voisin löytää salasanoja? 25, 5 ja 10. Siinä on itse asiassa just 5 numeroa. 25, 5 ja 10. Miksei nyt voitais kokeilla sitäkin, mutta vähän ehkä long shot. Ensimmäiset numerot mitä näkee. 2, 5, 5, 10. Ei. 2, 5, 5, 10. Ei, okei. Morjesta Kaaleppi, morjesta. Ämpärin päähän lähden riehun mattoveitsin kanssa. Voisiko täällä olla? Me kyllä tsekattiin jo tää koutti. The ministry seems like a pretty tight ship. I don't think I'll be able to disguise myself in this... Se ei tykännyt tutkia sitä uusiksi. Kaikki noi on avattu. Onko
siinä kärryis mitään ihmeellistä? Interesting. Aha, okei. Okay. Bottle, tin ja rag. The label on this bottle says it's Achilles brand floor cleaner. The label on this tin says it's Astro brand powder disinfectant cleanser. Looks soft and clean. Mäiskettä. Okei, mulla on tommosia asioita. Astro brand disinfectant bleach. Bleach! Simply pour on stains, scrub, and watch them vanish. Warning, do not use on silver, painted surfaces, walls, aluminum, or rubber. Pitääks mun hieroa noita niihin nappuloihin, niin mä näen Mä en saanut muuten niistä mitään muuta kuin ton bleach. Mä en saanut niitä rättiikään. Pitääks mun hieroa siihen nappuloihin, niin siitä näkee, että mitä nappuloita on painettu eniten. Käydäs katsomassa. Welcome to the ministry. Okei, käydäänpäs tsekkaamassa tää. Jos niitä nappuloit hieroo, niin... Okei, ei pysty. Niin, no joo, ellei mä otais tosta sitä bleachia ja... I don't see how I can use that there. Okei, mitä sitä ei saanut käyttää? Astro brand disinfectant bleach powder. Simply pour on stains, scrub, and watch them vanish. Warning, do not use on silver, painted surfaces, walls, aluminum, or rubber. I don't think that will... Okei. Morjesta Ituhippi. Vartti starttiin, kohta nähdään löytyykö Kimi itsensä kolarista vai korokkeelta. Siellä on niinku luotto kohdilla. Suomen Kimiä kohtaan. Joo, eli ei saa käyttää hopeaa ja kumia ja mitä muuta vielä oli. Maalattuja, painted surface. Onks tää sit jotain ihmeellistä? Okei, tonne lääkärin huoneeseen mä en varmaan enää pääse. Mitä tapahtuu, jos mä klikkaan tonne fonttaan? I don't see how... Ei. Vieläks tuolla tapahtuu jotain? Yes, may I help you? En mä kyllä halua vaihtaa. Never mind. I think I should check in with the... Aivan. Joo, okei. Vanish, Oxy Action! Silit bang ja lika on poissa. I'd like some directions, en mä usko please. enempää oo. Nothing else. Thanks. Staff locker room reception. Central storage. Varmaan pitää tässä vaiheessa lähteä pois täältä, mut... Mistä vitus mä löytäisin koodin? Mä annan tän sulle. I don't think... Okei. Jännä, että mä otin siitä niinku 3 eri asiaa ja silti tän inventory ilmestyi vaan 1. Eiku floor... Eiku tossahan se on. Eiku tulihan ne on vaan erinäköiset tässä. Floor cleaner, rag. It's nice and soft and surprisingly Joo. clean. Achilles brand floor cleaner. Achilles has no weaknesses when it comes to fighting dirt. Warning, flammable. Do not store at temperatures above 30 degrees Celsius. Näitä pitää nyt sotkea keskenään jotenkin. I don't want to get the rag full of cleaner. I'd prefer to keep it dry. Sitä pitää. Okei. No. I'm not... I don't want to get the rag... It's nice and soft. Sä haluat pitää tän rätin kuivana. I'm not sure how I can... Okei, niitä ei pystynyt käyttää keskenään. Oh. Floor cleaner.
Katsotaas vähän, voiko mä käyttää näitä muita. I don't see. Ei. Missä rätti? I don't see. Ei. Shute. I don't see how I. 3 mysteeristä asiaa. Ja nekin voi olla jotain trolli-itemme, että niitä ei välttämättä edes tarvi. Morjesta, Ville! Bleach powder, floor cleaner ja rätti. Pitäisiköhän toi saada pärisemään? Heitä sillä pullolla sitä. I don't think that will have much of an effect on the alarm. Smoke detector, ahaa! Interesting. I guess they put this in here as a part of the emergency detection system. Mun pitää saada nää palamaan jotenkin. I don't think that. I'm not sure how I can use those things together. Sillä me saadaan niinku tehtyä semmonen pienimuotoinen. I don't need to put the rag in there. Okei, sitä ei voi laittaa sinne pömpeliin. Mitäs mä kaadan tonne? I'd rather not. Ei, sitä tonne. Okay, let's get some of this cleaner Noniin. in the bucket. Sitä pystyy laittaa ämpäriin. The cleaner will catch on fire, but there won't be any smoke. I need something else. Rätti sinne. The rag will burn, but it might get out of control. I'll need something smaller. I need something smaller. The ticket is. Brochure. Something tells me this brochure will be more useful in here. I should put this thing down somewhere before Aivan. Pistän I don't see. Siihenkö? This looks like a good spot. Noin. Kyykisty, hyvä nainen, kiltti nainen. Sitten tulta perää. Okay, this should work. Yes. Crap! What was I thinking? Hyvä Jennifer Lawrence. That was a close one. I need to find a way to stop the alarm and the building alert. Mut mä luulen, että toi piti tehdä. Aha. Eikö toi muka pitänyt tehdä? Eihän tässä alkanut kilisee vielä. Interesting. I guess they put this in here as a part of the emergency detection system. I don't think tampering with the smoke detector is going to help me here. Besides, I can't reach it. Okay. My bucket, full of flammable liquid floor cleaner and paper, and in a rather convenient position. Mut miksi? If I set off the smoke detector now, the alarm will go off and the rest of the building will be alerted. Miksi helvetissä mä nyt ylipäätään haluan saada ton palamaan sitten? I'll take this back for now. Mä luulin, että se oli tarkoitus saada tänne hälytys aikaiseksi. Looks as though the terminal is connected to that alarm bell via this wire. Via this wire? Mulla on box cutter. Mitäs mä yritän tosta niinku pio poikki? I can't reach this wire, but I don't think I should cut it anyway. Pulling on the wire might trigger the alarm. Aivan. Pulling on the wire. Aivan. Pulling on the... Aivan. This section of wire runs from the alarm out into the hallway. I guess it connects to the rest of the alarm system. Se ei varmaan tätäkään suostu If I katkaisee. cut this wire, Yep. I don't know if the terminal will affect anything in the room. Okay. Okay. Eli mun pitää sytyttää toi pömpeli nyt jossakin palamaan, mutta miksi? Miksi helvetissä? Miksi helvetissä? Jos se ei oo se vaadit, niinku just se haluttu ratkaisu, että se niinku loiston hälytyksen. Eli mun pitää ensin saada tää pois pelistä ja sitten tehdä se savu ja sit jotain. There's not much I can do to it with my... Karhun käsillä ei paljon pystytä tekemään kellolle mitään. I don't think that will have much of an effect on the alarm. Rätti siihen päälle. Yes!
There. That should muffle the alarm if it goes off. Ja nyt se ämpäri siihen ja tulta munille. This looks like a good spot. Noin. Ja sit... Vähän... If I set off the smoke detector now, the rest of the building will be alerted. Aha. Morjesta Mr. Game Rage. Okei, nyt siinä on toi rätti tossa. Ja nyt jos mä katkaisen ton narun tosta. Tai siis ton viren. Yes! Well, now if the alarm goes off, the alert will at least... Ja nyt me laitetaan se paska palamaan. Here goes nothing. No niin, pojat! Yes! That did it. I'll put out the fire before it gets out of control. Mitä vitu hyötyä tosta tulesta nyt sit ylipäätään oli? Emergency detected, door override engaged. Aivan. My god! It's full of vaccine! Entire population for years. Ne perkeleet pimittää sitä. The government has been lying to everyone all along. This isn't right at all. The people need to know the truth. Nyt me ollaan jännä äärellä. Vaccine horde. Mitä nyt tapahtuu? Oh my fucking god! Amy Wellard, by order of the aristocracy, you are under arrest for trespassing on private property, breaking and entering, theft, and tampering with official Ministry of Medicine documentation. I'm sure there's been some kind of misunderstanding. Our orders are quite clear. You are hereby ordered to come with us for detention. Rockwall prison. Don't I at least get some kind of trial first? We're here to escort you to Rockwall, not to answer questions. If you do not cooperate, we have authorization to shoot you on the spot. You are also ordered to return those stolen clothes to their proper location before leaving the ministry. Stolen clothes. Fine, let's go. Oi vitsi. Nyt meni jännäksi. Mut jokaisessa itseään kunnioittavassa videopelissä on vankilakohtaus. Morjesta Jussi. On muuten vittu mikä vankila. You've got a visitor. Danton. Ministry of Energy. Good evening. Tiberius, you can't let them keep me here. I'm very sorry, my dear, but things are a bit complicated. I came to explain your position. Go on then. I'm listening. Do you remember the day we were bombed, Miss Wellard? I can recall it quite well. I was young, but yes, I was in school. I lost a lot of friends that day. My mother, too. My condolences. You are aware that the reason we were attacked was for control of petroleum and mineral supplies, yes? Politrix. What's that got to do with anything? Yes, I knew that. Sure, but what has that got to do with anything? Rebuilding our society has not been an easy task. We still have much to do. Of utmost importance is maintaining order. Do you understand this? Then why are you telling people supplies of vaccine are limited? You could help everyone and work on finding a permanent cure. Yes, you are correct. And if we were to cure the population and allow our society to thrive once more, what do you suppose would happen next? Mr. Shooter 95, kiitos todella paljon 10 kuukaudesta putkeen retkuessa. Arvostan suuresti, kiitoksia. It would be great. People could live normal lives again, not have to worry about scavenging or dying of the plague. Oh, of course. And when a rival nation caught wind of that prosperity and decided we had something they wanted, we would be attacked, experience the horror of war all over again. I would not wish the bombings we experienced on my worst enemy. I cannot let that happen again. I will not let it happen again. Do you understand me, Miss Wellard? Miss I'm aware Wellard. that the current system is not perfect. There is a clear class Vittu divide, but we are not tyrants. The aristocracy has always striven to care for the citizens who provide aid, despite their circumstances. In any case, I am genuinely sorry that things had to turn out this way. You did perform your job quite well, perhaps too well. I was just doing as you asked. I asked you to infiltrate the rebels and gain their trust.
I did warn you that my protection could only go so far. Paskama You could näin. easily have come back to me and informed me of Danton's plans to invade the Ministry. Mut She mä en kato halua threatened olla to have sun me puolella. killed if I set foot anywhere near your tower. What was I supposed to do? Informed one of my guards. Sent along someone you trusted with the information. Mä en luota kenenkään. Though it hardly matters now. Nyt täytyy avata I've Pepsi. gotten all the information I need. But how? With this. Uh-huh. A gold ball on a string? A clever listening device my soothsayer came up with. It was placed in the handle of your crossbow. I have been tracking you in order to ensure I vitun learned posket. the location of Danton's hideout. You've been spying on Oi, me this whole vitun time? posket. Why didn't you just tell me you were listening in? It was a test of loyalty, and unfortunately, you failed. It's truly a pity. I would have loved to give you your... Käänteet käänteiden You could have jälkeen. continued Huhhuh. spying, opened up a mechanic shop, serving the government. Alas, I cannot reward criminal behavior. It would not be looked upon favorably by the public. We would lose the support of citizens like Mr. Harrison. So what, you're just leaving me in here to rot? I'm afraid not. Order must be preserved. I find myself forced to tie up loose ends. Danton and her rebels will be eliminated. As for you, it really does pain me to have Vitun to do soothsayer. this. But the truth is, I have no choice in the matter. You must be executed. Vittu wickhead. What? Why? I understand Execute this is her. difficult for you. However, my hands are tied. I simply cannot take the risk of Mua keeping pelottaa, you mä saan jonkun alive. satanan päädenningin. And what if I promise not to tell anyone about the vaccine horde? I'm afraid you've proven to me already that Aseesta. I can't trust you. In any case, I wish to thank you for your service. I'll make sure your execution is quick and painless. Goodbye, Miss Wellard. Again, I am quite sorry. Kyllä nyt vittu käänteen löi. Eikä jumalauta. Ja sehän on punasilmainen reiveni. Most of this stuff is just junk. Mitäs se löytyi sieltä? Huh. Looks like the previous occupant at least got a dose of vaccine. Oh well. An empty syringe might be useful in a scrape. Okei. Ja nyt mulla on listening device. I should get rid of this stupid thing, but maybe it can help me. Voinko mä laittaa sen tolle... Aha. Hole. I'm going to need something long and thin if I want to do that. Onks kellään mitään pitkää ja hoikkaa, ohutta? Let's see if this works. Aha! Interesting. Onneksi tää on This mekaanikko tää wire meidän could be tytö. helpful, and it makes this thing useless to Tiberius. Seems like a win-win situation. Okei, nyt se ei pysty kuunnella enää salaa. Wire. A medium length of wire. If worse comes to worse, I could probably just hang myself with it. Ai, vitsi mä rakastan tätä naista. The raven looks like it's trying to get in, but the electrified mesh on the window isn't letting it. Weird. Are his eyes red? Tuo lukee jotain. Mitä se kimmelsi? Se on sitä sähköä varmaan. The window is protected with an electrified mesh. I guess that's one way to keep people from escaping. Panel? This panel seems to have something to do with the electrified window. Pystyykö mä yhdistämään tän narun jotenkin? Jep. This should fit through the opening at the bottom. There. Ja sit... The wire is live. I could probably move it with my foot, but I don't know what that would accomplish right now. Aha, okei, se on nyt siinä kiinni. Drain. It's some kind of mechanized drain operating on a motion sensor. I guess that's what passes for a toilet in this place. Yummy. Nyt se on auki. It's already open, and I'm not Mä oon nähdä, kun se kakkaa sinne. Se vireenpää on tossa nyt. It hasn't got any buttons or anything I can mess with on it. There is an opening at the bottom, though. Okei, nyt se on se vire kiinni, okei. Nämä on siistejä tilanteita, kun riisutaan niin kuin joka ikinen itemi ja sit sun pitää ratkaista jostain ihan yhden huoneen asioista löytyy. Niin kuin Sam the Sorcererskin tapahtui se kohta, että menetti kaikki aseet ja sitten
Joutui uudelleen löytää vähäisiä asioita, niiden kanssa ratkoon lisää puzzleja. Se oli siistiä. Se ei pitäisi tuossa väliin. Noin. Right, mitäs me nyt? The wire is live now. I'd better be careful. Okei, siinä on nyt sähköä. I don't see how I can use that thing. Okei. Locked up tight. I don't think I'll be getting through there anytime MacGyver momentit, todellakin. Kiitos Merkur, kiitos seurasta ja ei muuta kuin hyviä sunnuntai-jatkoja sullekin sinne. Törmäillään tossa ensi viikolla sitten jälkipyykkien merkeissä. Viimeistään. I'd rather avoid sitting on that thing if I can help it. Okei. Onks täällä mitä järkevää? Looks like the previous occupant of this cell left a few things behind. Jätkältä ruvennut liikkuu taas. Joo, niinhän se on muutaman vuoden jo rullaillut. Uuden jinglen kanssa. What do you want? To come in here? You'd best fly away, bird. I am not in the mood to electrocute myself today. Tämä ja toi. Nyt jotenkin. Onks mä tökkää tää lintuu tällä? I don't see how I can use that there. Okei. Se voisi jalalla niinku liikuttaa sitä. The wire is Niin se live. tyttö I sanoi. could probably move it with my foot, but I don't know what that would accomplish right now. It hasn't got any buttons. The wire is live. Okei, mä en saa sitä enää pois. Okei. Jaa, lotteritiketin mä oon saanut kuitenkin pitää. Bench. It doesn't look particularly comfortable. I guess this cell is designed for short stays. Short stays. Okei, se on näitten välillä joku juttu. I don't see how... Sinne. It's closed. No avataan se ensin. Throwing that down the drain isn't going to do much. Okay. Nyt se meni kiinni. It's closed. Miksi ton pystyy avata? Throwing that down the drain is... Jep. Nyt sitä narua. Joo, just Hope näin. this works. What are you doing, little guy? Nyt se avaa mulle just näin. Well, I wasn't expecting Thank you, that. bird. What a smart bird. Okei, nyt alkaa Time to sen get out of kiipeily this vai? hellhole. Geronimo! You have sent the soldiers to the market district? Tossa on se Yes, lintu Minister onkin. Tiberius. They're heading over as we speak. Minister by Curious. Excellent. And the spy in the Ministry of Medicine? Taken care of. Good. With regards to Miss Wellard's execution, please be sure to tell the firing squad to aim for the head. Don't drag it out. Yes, Minister Tiberius. Firing squad. Aika such tyly tapa unpleasantness. I lähteä. really take no pleasure in having to do this sort of thing. I just hope it will all be over soon. Good evening to you. Firing squad! When the prison was fully functional, this was probably used to store water. Aivan. HVAC unit, niin se on AC. Looks big, heavy, and completely broken. Pitäisikö tiputtaa sitä äijän päähän? It's beyond repair, and the base is screwed into the roof, so I can't push it over. If only I had some way of getting those screws out. Voinko mä tällä pentelee? That won't help. Ei. Voinko mä tällä pentelee? That won't help. Ei. Elikkä niinku ruuvimeisselin... Tää pitää jotenkin hienosti saada ajoitettua silloin, kun tuo mies menee jonnekin muualle. He's just going around in circles. Must get pretty boring. Armen noulut oli kyllä paskan makusta. En oo maistanut. I can't climb down while the guard is patrolling around down there. Okei, tätä pitää jotenkin... The raven who broke me out of my cell. He looks like he's watching me, waiting for something. Waiting for something. Okei, millä me... Empty. Empty. Millä me saatais ruuvattua ne HVACn jutut auki? Sitten kun se menee tonne taakse. I can't climb down. Ei pysty silloinkaan menee. Okei.
This just looks like a bronze ball on a string. Bronze ball on a string. It says guard Aika house. näppärä muija, kun pystyy tuolta lukemaan tän kyltin. Some big metal loudspeakers. I guess they use these for prison announcements. Mä en enää yllä tonne varmaankaan. Okei, milläs perkeleellä mä saisin noin? That won't help. Pitähän toikin koittaa, vaikka tuolla tyhmin ikinä, että tuskin millään saatana lottolapulla saa ruuveja auki. Voinko mä irrottaa tästä jotakin? That door. Oho. Hole. This place is falling apart. I wonder why the aristocrats don't bother fixing it. Kotimainen olut on varsin herkullista. Niin, en mä silleen niinku... Silleen ikinä mikä ihan älytön hifistelijä ollut, mut... Kyllä mä eniten ehkä dikkailu just ihan suomilaagereista. Mut on niitä muutamia semmosia ulkomaalaisiakin, mistä on tullut tykkäiltyä. Se joku helvetin Hobgoblinilla aika hyvä. Mä en muista mitä se oli. Oliko se... Oliko se ale vai oliko se jotain pale alea vai mitähän se oli? Mut sillä oli hieno slogani, että what's the matter, lager boy? Afraid you'll taste something. Tai joku tollanen. Se oli mun mielestä jotenkin niin puhutteleva, kun itse on aina ollut laageripoika. Voinko mä heittää, että... I don't see how I can use... Okei, heitä tuohon äijäänsä. Mihin mä voisin heittää? That won't. Aha! Okei, no se oli jännä ratkaisu. I must be hearing things. Nyt se menee tonne koppiin. Eikö se kipeä tän ylös? Ei. I shouldn't attract the guard's attention again without a better plan. Or he might figure out I'm up here. Okei, mun pitää tehdä jotain muuta kuin toi. Tää neula pitää varmaan... I don't see... That won't help. I don't see... Bribing guards is kind of frowned upon. No se onkin tommosella käytyllä neulalla hyvä braibata noita guardeja. Tällä neulalla pitää nyt tehdä jotakin. Tai sitten tällä lottolapulla. I don't see... That won't... I don't see... I definitely do not want him knowing I'm up here. No kun se ei vittu näe, että sä oot tossa. Miksi se katoo ylöspäin? Okei, 3 itemiä. Jotain pitää tehdä, jotain muuta. Tiputa se tähän lattialle. I don't see how I can... That won't help. I don't see how... Toi lintukin tossa, perkele. Pitäisikö nää yhdistää? I'm not sure how I... This thing... I'm not sure... Ei, okei. Empty. When the prison was fully functional, this was probably used to store water. Mielenkiintoinen kohta, okei. Eli sit se pallo pitää laittaa tähän, että... Mutta jotain muutakin täytyy tehdä. I must be hearing things. Exit. It's beyond repair, and the base is screwed into the roof, so I can't push it over. I'm not going back. Okei, sinne se ei mene enää takaisin. Ne ruuvit pitäisi saada jotenkin auki tosta. If only this had a dose of vaccine in it. I'm not sure. If only this had a dose of vaccine. Onpas mielenkiintoinen. Looks big, heavy, and completely broken. Jollain pitäisi ne ruuvit avata, ja se ei oo tää. That won't help. Se ei toimi ruuvimeissellinä. Tummalkuten Guinness on kamalan makusta. Joo, en mäkään ihan niinku niistä supertummista. Mutta se oli just se Hobgoblin, oli semmoista, se ei niinku ollut täysin tumma, mutta se oli vähän... Se oli vähän siltä väliltä. En yhtään muista, että mikähän helvetti se oli.
Mutta en mäkään noista niinku Ginexistä ja Kilkennyistä ja täysin tummista en kyllä tykkää. Vaikka se on herkullisen näköinen se vaahto. Semmonen kerman ruskea se vaahto. Ja se olut on herkullisen tumman väristä, mutta en mä kyllä siitä mausta niinkään hirveämmin välitä. Eiks Koseli ole just aika tummahko? Kosel. Hot Tremels. Vittu 3 itemiä ja mä en pysty kävellä tämmöisellä pikkuläntillä. Miksi mä en nyt vittu hiffaa? Vai jag hiffar inte? I don't see. Tätäkäs ei suostu enää tekemään. I shouldn't attract the guard's attention again without a better plan. Or he might figure out I'm up here. That won't help. Onpa taas nyt perkele. Toi on empty. Water tank. Empty. I don't see. Empty. Empty. When the prison was fully... Voi vittu. I can't climb down while the guard... Mitä helvettiä? I don't see... Heitä sinne tonne reikään tää. I don't see... I don't... Heitä sitä korppia täällä. I don't see... Sitä piti vaan klikata right at me. Almost like he's waiting for instructions. Almost like he's... Ai vitsi. Sitä piti vaan klikkaa ton vitun korppia. It's beyond repair, and the base is screwed into the roof. Point at card. Niin kiusaa sitä. Sillä tippuu jotakin. Shiny object. Nyt me saadaan sit kolikko, millä me voidaan näprätä ne ruuvit auki tosta laitteesta. Jep, kolikko. Korppi on oikeus. Okei, nyt kummin päin. Ensin työnnetään tuo paska alas, vai ensin tää? Joo, ensin tää. Ai vittu, se muuten tappaa tän vartijan. Sehän lykkää tän sen päälle. Oh, hell no! Second casualty. Se on muuten toinen ihminen, minkä me ollaan tapettu tässä pelissä. Tosi tyyni toi muija koko ajan. Vähän liiankin tyyni ehkä. Avataanko ovi? Okei, lähdetään vaan pois. Superälykäs korppi. Se on ollut ihan niinku peli alusta asti meidän mukana. Se oli ihan koko peli alusta asti toi korppi tuolla takana. Oi vitun pasket. Täällä on teurastu kaikki. Amy, that you? Yes, Clem. I'm here. Vaz. Oi vitsi, kun oli julma. Suusta vaan tuli verta. No. Vittu, se mykkä nainenkin, kielletön nainenkin vedetty vaan hengiltä. I just hope Danton managed to escape. Niin, kunhan kellään muulla mitään merkitystä. Kunhan Danton on päässyt karkuun. Corpse, dead rebel. There's nothing I can do for him. Hot Tremels. Nothing I can do for him now. Rebels die. Don't move! I know how to use this thing! Dembi. Amy? What are you doing here? Hirtto köysikin I'd tuossa ask you the lattialla. same thing. What were you thinking? You could have killed me. Sorry. Pretty brutal in here, huh? I couldn't believe how many guards they sent in. Just hand over the crossbow Taas before you have an ynkäpeli accident, would you? Okay, fine. Here. Kun olisi niinku kuvitella, että Sam the Sorcerer oli semmonen mukavan lepponen koko ajan, niin tää on ollut ihan vitun synkkä. On yhden kaarin saanut hengiltä. Mä katson ensin, että se olisi Danton. I'd rather not.
He hasn't got anything useful to me anyway. Mitäs toi hirttosilmukka? Morbid, but maybe I can use it. Niin. Maybe I can use it. Omaan kaulaan vaan. Denby? Yeah? Minä en aio nukkua. Muakin kun huvitti se, kun ruumiilta sieltä jolla vahingossa klikkaan sänkyyn. Niin I don't like to sleep in here. Where were you when the attack happened? Did you see anything? Not all of it, no. Osaanko imitoida kummelin I Fabelta? saw like the En mä guards walk Minä past olen and bust down the Fabio. door, but once the fighting started, I got out of there. Those guys looked like they meant business, and I wasn't going to stick around to see what they were going to do. Did you see if Danton managed to escape? Danton? The lady with the cool hat? Yes, that's her. Yeah, I saw her run outside and kill a couple of guys with her sword. It was awesome. I'm sure it was. Did you see where she went? Nah, she ran off with a couple of guys. I didn't go after them. Well, at least I know she made it out alive. Onko täällä joku lesbosuhde nyt sen Dantonin? What are you doing back there? I'm scavenging, isn't it obvious? No need to snap, Denby. Sorry. It's just that a couple of guards came by the factory and I had to leave, so I've got no place to stay right now. Did they see you? No. I was able to hear them coming and got away. Retku plus point and click on yhtä kuin parhautta kaikille, mitä kehosta löytyy. Morjesta, niin se on. What are you looking for? I heard these rebels had some information on where to get vaccine. Tää on ollut kyllä helvetin hyvä And peli. why would that interest you? Mä tykkään tästä synkkyydestä. No reason. Denby, you can tell me. You know that. Last week, I went into the quarantine zone looking for parts to sell to Gordon, and... Well, I thought I'd been careful, but this morning I started... Oh my god, you have green lung. Denby, what the hell? Your mother is going to kill you! Great. It'll save the green lung the trouble. I can still die pretty. If you're desperate, fine. But why on earth did you go into the quarantine zone? Tyhmä jätkä. Because that's where the best stuff is. Nobody goes in there, so everything in the buildings is more or less intact. It sucks, I know, but I knew the risks going in. How did you manage to get back out? I thought it was designed to keep people in for good. You just have to know where to look. What's that? What's all the stuff on the blackboard? I don't know. It looks like a bunch of scribbles and some Scribble. pigs. For all I know, it could be some kind of secret code, but I have no idea what it means. Ei mitään koodipusleja. Ei koodipusleja, ei! I don't think I should pull the pigs out. They look deliberately placed. Ei tällaisia. Ei tällaisia. Ei tällaisia. Okei. A wooden peg with a letter written next to it. Okei, tää siis... Mä saan kauhistuksia, kun mä katson tätä ruutua. Onko... Niin, multa on viety yksi vitun kirjakin pois. Mä en siitäkään saa mitään jeesauksia. Koodipusle hirttosilmukka kaula, joo, jep. Ei vittu. Mä en ymmärrä tästä hevon helvettiikään. Destroyed. Just like everything else in here. Jännä, että tää on jätetty niinku kuitenkin ehjäksi. Kaikki noita tollaiset jutut. Damikin on mennyt ihan paskaksi. Tossa on Damin naama. I'd love to beat something up right now, but this is ruined. Hey, don't look at me! Voi vittua dempiä. Okei. I don't think I should pull the pigs out. They look deliberately placed. Okei. Nämä viivat. B:stä viivaa alas. Tää ei sano mulle ei yhtään mitään. Käydä jossain muualla vähän aikaa. Rebels die. Hot rebels. Dempi please, niinpä. Niin olihan tossakin. Tossakin tosiaan yksi guardi kuolleena. Mites tää koko kylä, onks muuta? I'm not leaving here until I find out what happened to Danton. Aivan, mun on pakko ratkaista toi No need to mess around with it. puzzle. I need to clear the puzzle. Okei, pakko mennä tekemään se, okei.
Mässy, en osaa vielä yhtään sanoa. Kyllä varmaan hetken aikaa vielä. Mitäs paljon mä en muista, että mä aloitin striimaa. I don't think I should... A wooden peg with a... B? Tässä on niinku... Jokaisen tötsän kohdalla on yksi kirja. Mitä vittua ne viivat niinku meinaa? Muodostuuko näistä joku... Aho. This rope is way too thick to wrap around the pegs. I'll need something thinner. Sen pitää jotain kuitenkin solmia. Sen pitää jotain kuitenkin kiinnittää noihin. Löydäänkö me täältä jotain ohkaisempaa materiaalia? Ehkä voimme käyttää sitä jossain myöhemmässä jaksossa. Jotain pitää köyttää niitten ympärillä. Mitä tässä oli äsken? Dead God. Ai siinäkin on. Tuo on pelkkää verta. Niin se on ton. There's nothing I can do. Korpse. There beyond. En mä nyt sitä halunnut klikata. Onks tossa seuraavassa screenissä jotain nartsaa? Vähän pienempää nartsaa. 2 tuntia 20 minuuttia. Joo, eihän se ole paljon paskaakaan vielä. What's this? It looks like there was a note hidden inside the face. Hidden note. IESNHMVUAPOCLPVR. Okei, siinä on varmaan se, mitkä pekit pitää vetää niinku yhdistää. Sitä mitään muuta. Okei, käydään tuolla. Vittu kun mulla on kynäpaperi. Veis ja vaas. Mä ite ainakin lausin sen veis. Mikä se ensimmäinen oli? I ja E. Okei, mitähän mulla pitää olla, et... IESNHMVU. IE... SN. Jotain pitää tohon nyt viritellä. A short length of rope is much handier than a noose. Koska se ei... This rope is way too thick to wrap around the pegs. I'll need something I need something thinner, niin se just tarkoittaa sitä, että sen pitää löytää jotain ohkaisempaa. I'd love... Hey, don't look at me! I guess the guards didn't find that funny. Joo he! Tuossa on nukke, rikotaan se. Sinä hemskutin kouluarvosanoja laskea, kun äidinkielen esitystä pitäisi fantasiasta tehdä ja sinä päätit striimata. Oh doge. Oh doge. Hei, eikö toi jalka heilunut? Tai sit se vaan vilahti tommonen juttu tossa. They're beyond help. I can't even tell who that is. Kyllä se jalka näköjään liikkuu. Miksi lukee silti Dead Rebel? There's nothing I can do for him. I don't recognize him. Torn to shreds. No way I can piece it back together. Mm-hmm. Totally destroyed. Totally.
Totally destroyed. Okei, käydään kattoo tossa vielä tossa. Joo, Illidan täällä... Jäätiin kiinni. Meidän salaseura jäi kiinni. Täällä on vedetty kaikki hengiltä. I'm not interested in this stuff. I've got my mother's old... There's nothing I can... Ota Clemiltä hiuksia päästä ja niillä vetele sitten pitkin. I don't think I need to bother... Miksi se töräyttänyt tuolla? Perkele. Banks. Brutal. Brutal. Very, very brutal game. I haven't seen this brutal game since 1983. No Dempi, onks sul mitään? Denby? Yeah? Never mind. Ai, sulla on mitään, Dempi. Dempi, osat sä tästä... I don't think he'd be interested. Osat sä tehdä sit pienempää narua? Mikä se on, Dempi? Denby? Yeah? Never mind. Okei, pitääks mun nyt ratkaista ilman niitä jotain juttuja? Elikkä tohon kun piirretään viiva. Ja tohon me piirretään viiva. Tähän tulee muodostua joku teksti. Missä se... Sillä Dempyn liidlahmi I don't think I should pull... Jos mä narmuttaa tällä. That's not going to help. Mä narmutan tällä. Okei, H ja M. H ja M. Toi väli. V ja U. Eli tossa on niinku... A wooden peg with a... Kyllä tähän ihan varmaan jotain pitää viritellä, ei se riitä, että mä ite hahmotan sen näin. Mistä se pelistä tietää, että mä oon keksinyt sen sanan. Mulla hajukaan mikä vittu tois pitäisi olla. En mä oon löytänyt mitään. I'm not sleeping here. Very brutal, yes. Yes, indeed. Very, very brutal. Totally destroyed. Totally destroyed. Tying the rope to a bolt could be useful in the right situation, but I don't think this is one of them. I'm not Mitä vittua se niitä näppylöitä ympärillä pitäisi virittää? No vaan siis mitään muuta. There's nothing else I can take. Ei. Okei. Okei. Taas täällä on supichatti meneillään kappa. Joo. Aika monta fläsän naamaa näyttää hymyilevän siellä. Ai perkele. I don't see how... I don't think he'd... I don't see... This rope is way too thick to wrap around the pegs. I'll need something thinner. I'll need something thinner. Tarvitsen tinneriä. No mikä vittu on sitten... Täällä on... I can't just go around shoot.
Eihän sulla oo edes ammuksia enää. Tää on nyt tätä naru vittu mielimäärin, mutta... Vittu kun mä en keksi. Supikameran takas käyttö. Mikä on supikamera? Supikoira. Too thick, I need Tinder. Jaa, niin te puhutte siitä webcamista, mikä näkyy subaille. Niin, juu. Mikä helveti? Mä unohdin koko asia, joo. Se on se uusi Twitchin ominaisuus. Et subaajat näkee se webcamin. Moro! Haluatteko te muuten nähdä mun uusimman tatuoinnin? Mä voin näyttää kaikille subaille. Mitä mieltä otit tästä? Mitä mieltä? Eikö ole siisti? Mun mielestä ihan hauska idea. Helvetin, kiitos Puutumi. Kiitos Sir Bateri. Ihan vitu hieno. Kiitos pojat, kiitos. Arvostan. Hieno tramp stamp. No! Ei se ole tramp stamp, jos ei sen päälle tuu kukaan. Miksi laitat yksi upin tuohon alaselkään? No en mä tiedä, se oli mun mielestä hyvä idea. Kun mä töissä teen ja pyllistelen tuolla ja kaikki näkee mun rekkamiehen hymyyn, niin näkee semmosen kivan pienen one-upin siellä myös. Syrjitään normihommo, niin se on. Plebejä aina pitää vähän syrjiä. Mutta on mulla kyllä niinku... Mulla on rakkautta myös non-subaillekin, koska ne on mahdollisia tulevaisuuden subaajia. Ei vaan. Kyllä mä rakastan kaikkia katsojia tasavertaisesti. Subai toki enemmän, koska money talks and bullshit walks. Täältä ei nyt kyllä vittu irtoa yhtään mitään ohkaisempaa. Mä en nyt hiffaa. Loksit palannut, sekin vielä. Merimiesainen tatska. Tänne vain, täällä on tilaa kaikille. Tomstoi! Onks Tomppakin striimaillut perkele? Kiitos hostista, Tomppa. Kiitoksia. Mitä sä oot striimaillut? Täällä on tilaa kaikille, todellakin. Harvinainen nainen, kun tahtoo ohkaisempaa. Joo, tää on erikoinen tyttö. Se tykkää pienemmästä, sievemmästä. Revit tästä niinku suikaleit irti. I don't see. A short length of rope is much handier than a noose. Eikö tosta vois repiä semmosia pieniä suikaleita irti? Blaster Masteri. No niin, tuliko edistystä? Blaster my masteri. I don't think. Mitäs mä annan Dempylle tän? I don't think. Ei Dempyä kiinnosta vittuukaan. I don't see. En mä jumalaut keksi. Mä en jumalauta keksi. Jotain. Niihin pitäis täpläs toiseen vetää, mut ei täältä mitään helvetin narua kyllä löydä. Hirttosilmukka kyllä, mutta... Wow. They got him good. Wow. Onpas jännä. Tunnin pois kaikki tapettu. Joo, me jäätiin kiinni. Ja mä pakenin just vankilasta. Mut tuli määrä telottaa myöskin, mutta mä ehdin paita sieltä ennen kuin telotus pantiin toimeen. Mut sillä välin täällä oli kaikki teurastu täällä paikassa. Dead Rebel. Dead Rebels. Muuten hyvä, mutta tykkää tomaateista. Joo, se on vähän huono kyllä. Se ei tykännyt teestä ja se tykkää tomaateista, niin se oli vähän semmonen niinku si. Jännä, että tässä verilammikoski on Dead Guard. I don't see how. Uitetaan narua veressä. Otetaan tänne vähän verta. I don't see how. Onks kellään mitä ehdotuksia?
Onko joku huomannut jotakin, mitä mä en oo huomannut? Paitsi Letter Ninja. Letter Ninjalta on kielletty kaikki mahdolliset vinkit, koska se on ilmeisesti pelannut pelin läpi. It's even more useless to me now than it was before. Kyltti ulkopuolella. Niin se heiluva kyltti vai? Tää kohta oli vähän nihkeä, mullakin meni aikaa, että tein tän. Okei. Joo, se heiluva kyltti siellä. Neulottaa pieni soikat. Mä oon yrittänyt sitäkin, joo. It's out of my reach. Jos narulla sinne. I don't see. Ei. Joo, mä oon yrittänyt kyllä täällä neulullakin. I'm not sure how. Neulullakin ottaa vähän riekaleet pois. Pystyykö tuohon veissin rämmäleeseen? I don't see. Ei. Okei. Paljonko tämä Masterpiece maksaa? Ei kauheasti. Olisiko joku 15 euroa? Vissiin allekin. Varsiosuus plus naru. Joo, se sanoi, että se on hyvä idea, mutta ei tässä vaiheessa. Tying the rope to a bolt could be useful in the right situation, but I don't think this is one of them. Joo, mä kokeilin sitäkin äsken tossa. Itse on jumis yhdessä toisessa kohdassa. Niin joo, että sä et ole vielä ihan läpi pelannut kuitenkaan. Sähkökaapelit. No. Ei hotspottia. Mä oon niinku kaikki näitä naruja ja näitä pitkin kyllä chiikailun, mutta ei se ole mistään saanut tarttuakseen. Ammusta kyltti. Mulla tarvii olla paukkuja. I can't just go around shooting everything I see. I have to conserve ei se ampunutkaan sitä vaikka olisi. Taulutuuden ei se. No need to mess around. Se ei enää tuohon liitotauluun halua koskea enää. Mitäs toi, eikö se ei suostu menee sinne? I'm not leaving here until I find out what happened to Danton. Mä en pääse kun näihin kahteen ruutuun nyt. Joo, Shardlight, se sanoi, että se haluaa vähän ohkaisempaa narua, että on liian paksu toi naru. Taisin nyt, että mulla ei näy ihmisten vieressä ban- ja timeout-nappeja, Twitch-vammaa. Mulla oli eilen kanssa, mä katsoin Herran Mustikan striimejä, kun klikkaa sitä niinku, sitä emoten kuvaa siinä viestiboksissa, niin siinä oli kaikki emoten kohdalla lukkoja lukee, että sun pitää subata, jos sä haluat käyttää niitä. Mä olin silleen, mä kyllä subaan Mustikkaa, että mitä vittua Twitch. Et joo, kyllä siellä on varmaan jotain chattivammaa kyllä. Yrität lahjoa Dempi tuolla tiketillä. No sitä mä en oo kyllä yrittänyt antaa sille vielä. Sä vois ottaa sen vastaan, kun sillä on se green lang. Noniin, sehän se oli. Denby? Yeah? You're absolutely sure the guards didn't see you back at the factory? Yeah, positive. Why? Here, take this. You have a lottery ticket? Why would you give this away? It's a long story, but let's just say it's no use to me anymore. Hang on. Does this mean... Nyt se... Just take the ticket and Nyt get out of Dempi saa here, tietää, että täällä muillakin on Got enough green to lang. worry about as it is. Se ei oo kertonut näille Thanks, tyypeille. Amy. I wish I had something to repay you with, but all I have are these strings I found back here. Fine, you don't have to worry about it. Well, I mean, you might as well take them. Toi ois It's pitänyt not kyllä like I'm ymmärtää. really gonna do anything with them. Okay, fine. Toi ois pitänyt kyllä ymmärtää itekin. Thanks, Denby. Good luck. Mä olin just itse saanut sen rokotteen ja Dempi just sanoi, että hän on saanut sen green langin. Noniin. Toi ois pitänyt snajata. Elikkä I ja E. Oho. E to the A. Sitten S ja N. Näin. Onneksi tää ei oo niin kauhean pelottava ollutkaan, mitä mä luulin. Vois katsoa nyt enemmänkin kuin vain yhden kerrallaan. V-U-A-P-O-C. V-U-A-P... Ei ku... No. Oli se A-P. Mikä se sitten yksi oli? O-C. Orange County! Jonnet ei muista. Alkaa pikkuilla muodostua sanomaan, vieläkään näe sitä kyllä. LB ja VR. World fucking record! World fucking record, you guys! Woohoo!
Missä on L ja B ja sitten... Mikä se vika oli? Niin on. World fucking record. Oi vittu tätä mun muistia. Milton? Of course. That was the name of the technician in Sector 82. It's a long shot, but it's all I've got. Joo, Palmukivi. Kyllä mä pyysin ehdotuksia. Arvasin tossa sanaa. Mä en tajunnut sitä. Vaikka se oli siinä piirretty, niin mä zoomasin vaan päätä kauemmas ja kauemmas, mutta en mä silti nähnyt mitä siinä luki, ennen kuin tää nainen alkoi puhua siitä. Aha. Salt Flats. Reactor Entrace. Niin se on se Miltoni. Aha, Mr. Tiberius, I have news. Mr. Bicurious. Kuinka paskaan taanko se kuulee uutiset, että Amy on kadonnut? Go on then. The attack on the rebel base was mostly successful. We suffered a few casualties, but we managed to eliminate the majority of the traitors. Mostly successful? Their leader managed to escape with a few others. Danton. She's no pushover, that one. Yes, this much was made clear from the start. I suppose this can be considered a small victory. Although the inconvenience of finding Danton again will be great, at least we've managed to quell their growth. Very good. If that is all, you are dismissed. Ah, there one is more one more thing. Kun on Columbo. There's one I've more just thing. checked with Rockwall, and the prisoner, Wellard, somehow managed to escape. I see. Call her number. But, Minister Tiberius, will that work? Surely she's not foolish enough to... Whether she is or is none of your concern. Just do as I say and Onks call mulla her kännykkä? number. And a word of advice. Question my methods again, and I'll have you hanged from my balcony. Is that clear? Kevyt ukko tää. Yes, Minister Tiberius. It won't happen again. Silosääri on kevyt Now ukko. get out of my sight. Get out of my sight! You rotten dog! I'm sorry you had to hear that. You know I dislike having to be unpleasant, but sometimes I'm left with no choice. Hush now. Don't worry your sweet little head. You will always be safe, so long as I am here. Okay. Attention citizens, it is now time for this week's vaccine lottery drawing. We are pleased to announce that the winning ticket number is 3211420. Ei vittu, se on nyt sillä dempyllä. Plaza, next to the Ministry of Medicine. Congratulations to the winner. I don't believe it. Well, at least Denby will get his vaccine. Noniin, rip Denby. Milton ei oo täällä varmaan enää. Well, well. If it isn't Little Red Riding Hood. I don't know how you found us, but you've got a lot of nerve coming back. You have a right to be angry, but I'm not your enemy. You betrayed us. Tell me, why would an ally do that? Tiberius set me up. Can't you understand what's happening? We've all been played. Tiberius set me up. Isn't that a convenient excuse? I'd love to believe it, but unfortunately that's not an option right now. Tiberius destroyed our base and killed several of our people. You're the only person who could have tipped him off. You are nothing more than a liability. I let you go before, but I'm not making the same mistake twice. You're not leaving here alive. Put that thing away before you hurt yourself. No, se on vähän uhkailu. You have an odd way of saying thank you. It's your fault is all vittu mitä syyllistämistä kaikki. Puutumi voi olla kyllä. Tää on nimittäin ollut aika mielenkiintoinen. Aika mielenkiintoinen teos. Ja kun mä aina ulissut, miksei kukaan tee enää hyviä point and click pelejä, niin vittu täällä on tämmönen firma, mistä mä en ikinä kuullutkaan. Niillä on muitakin point and click pelejä, niin miksipä ei.
En mä tätä ainakaan sano, koska mä uhkailen että minä voitan sinut. Vittu kun ei tiedä paljon nää vaikuttaa tähän tarinaan. Sure, blame me. It must be nice to be the leader, being able to blame everyone except yourself. My fault? How can it possibly be my fault? You're the one who asked me to infiltrate the Ministry of Medicine. If I hadn't, I never would have been arrested and thrown in prison. Now I'm a fugitive, all because I was trying to help you. They put you in Rockwall? Nobody ever gets out of there. How did you escape? It's a long story. Look, I came here Miten to see tuo if silti you were uskoo still mua vielä? alive. I found your message at the old hideout because I was trying to warn you that Tiberius had located it. He tricked me. I was bugged the whole time. He heard everything. And I had no idea. I see. I'm sorry. We've been through so much in such a short amount of time. It's hard to know what to believe. So what did you find out in the Ministry of Medicine? The aristocracy is hoarding vaccine. Crates of it. Enough to treat the whole population. I knew it. Tämmönen maailma, missä ei pitäisi luottaa kenenkään. Aika helposti lähti luottaa tuohon naiseen. Forgive me, Amy. If I had known you were in Rockwall... It's fine. I got out on my own. Next time, if you could stop to ask me questions before trying to kill me, I'd appreciate it. So what now? We need time to think about our next move. This news is a lot to take in. You're free to stay here with us if you need to. I wouldn't go wandering around out there if the aristocracy knows you've escaped from Rockwall. Thanks. I appreciate it. Okay. Danton? What is it, Amy? There was so much vaccine. How long do you think they've been hoarding it? I don't know, but any amount of time is too long. But at least now we have the information we need to bring about some real changes. Okay. So, considering I almost died finding all this out, is there anything we can actually do? For now, I'm not sure. This is a fairly important bit of information we have. One option Tuo on would be to kaunis somehow puutumista, hack voi into the tappaa. government PA system and spread the word that way. It would definitely be a welcome change from all those annoying propaganda messages and rigged lottery announcements. Rigged The only boys! issue we face is getting some sort of proof to back up our claims. I think that will have to be our next course of action. Jos on puutumin mahdollisuus saada hot lesbian action näiden kahden naisen välille, niin sitä ei kannata tappaa. Wait a minute. The lottery is rigged? Are you positive? Yes. I'm sorry to be the bearer of bad news, but the vaccine hoarding isn't the first secret the government has been keeping. The aristocracy knows exactly who is assigned to each ticket and can keep tabs on them if the need arises. Why didn't you mention this earlier? You knew I had a ticket. Yes, I know, and I'm sorry. I didn't think you were in danger until we were attacked. Danger, danger! Oh, Denby. What? I gave my ticket to my friend Denby. They called my number just before I came down here. Crafty bastards. They probably figured you'd give your ticket away. If someone else shows up to claim the vaccine, they'll take him in for interrogation to find out where he got it from. I have to stop him before he gets to Willowdale Plaza. You plan to enter that nest of vipers? I do. I don't suppose you'd care to help. We've taken a heavy hit. I'm sorry, but I just can't spare anyone right now. I figured as much. It's fine. I can handle this on my own. Godspeed, Amy. I hope you manage to get to him before the aristocracy does. I wouldn't wish a government interrogation on anyone. Danger, danger! Texas Sex Ranger! Okay. Bruce. Are you doing okay? Yeah, I'm fine. Good of you to ask. Sehän olikin melkein. Danton? What is it, Amy? Of all the places to hide, why here? It seemed like the last place the aristocracy would look. As long as we keep the reactor running, they'll have no reason to bother sending anyone snooping around. Besides, I wanted to come back here to make sure Milton didn't become Raven food. He deserves a proper burial. Milt. You mentioned having lost a lot of people. How many? About Godspeed. 6. They fought well, but there were just too many guards. We had no choice but to escape. This attack has left us severely weakened. It's going to be a while before we're able to even think about striking out against Tiberius. Thankfully, Clem managed to warn us before they stormed the hideout. If it hadn't been for him, we wouldn't be having this conversation right now. Clem was Clem a good otti man. luodin vastaan. That he was. He'll be sorely missed. We'll talk soon. Hieno mies. Okay.
Hieno mies, hieno mies. I don't need to go in. Okei, se ei halua mennä sinne. Eli. Onks tää vielä dämppiä? Ei voi olla dämppiä. Why the hell would a cultist... Why the hell would a... Why the hell? Why the hell? Sinne vaan. Get up there, mate. Onko Trust hyvä mikkimerkki? Mä en oo kuullutkaan. She's really jumped in, hasn't she? Yes, we could use more people like her. I just hope she knows what she's doing. Jes, Kaaleppi, ei muuta kuin kiitos seurasta ja nähdään taas ensi kerralla. Damn it, I'm too late. Hyi! Maybe I can still get to them before they do anything too drastic. An ad for Particle Cola. Particle Cola. I never got to try it. Kumpi on... Onko tää parempaa kuin Pepsi tai Kokis? Particle Cola. This is the right place, but definitely the wrong time. I bet that fountain looked really nice when it was working. This ad is for Morley cigarettes. Morley cigarettes. Dad used to smoke those. Tää on niinku Marlboro. Stage. That's where the vaccine lottery winner usually comes to claim their prize. Tää näyttää hyvin tyhjältä kyllä. Around building. Mennään sen siis sinne. Particle Cola vs Nuka Cola. Kyllä Nuka. Silloin pidemmät perinteet. Kyllä mä sanoisin Nuka, vaikka mä en yhtäkään Falloutia ikinä pelannut. I can't tell what it says, but it looks like it was fancy at some point. People must have enjoyed sitting out here at one time. Vois me lurkata tosta ikkunasta. The window is blocked by rubble. Blocked by rubble. The bottom floor of this building seems to be pretty wrecked. Get wrecked. Entrance. If I go in through the main entrance, the guards will definitely catch me before I reach Denby. Aivan. Tuollakin on entrance. If I go in through... Yep. The window is blocked by rubble. The window is... The window... The window... The window... The window... The window... The window. The window. They look too heavy to move. Reminds me of the one in the Ministry of Medicine's lobby. It looks like there's some open windows up there. I could probably get inside the building that way. Aivan, pitäis meidän kipeä tuossa on branch 3. There's no bark. It's way too smooth to be able to get a decent grip on it. Tykätään se meidän huumenneula kiinni tuolla. Ei kun monta narua. I might be able to climb up the tree with this rope, but the branch is too high for me to be able to throw it over. This won't have any effect on the tree. It's dead. Mitä pitää köyttää? Joku pitää köyttää tähän kiinni. Right. This should work. Noniin. Ai, mulla olikin näköjään boltti. Ei mulla kaiken mukaan pitänyt olla näitä vielä jäljellä, mutta... Näköjään sit oli. Pitkät perinteet. Tekeekö tämän Nuka-Colasta pelimaailman Coca-Colan ja Particle-Colasta sitten pelimaailman PS? Niin se voi olla. Why are you doing this to me? Tosiaanhan Pepsilläkin on anything pitkät wrong. perinteet. I'm afraid your assessment is not entirely correct, young man. I should have known this was Tiberius's doing. Where is he hiding? You had in your possession a ticket for the vaccine lottery, which was not issued to you. We cannot have the order of our system disrupted by people stealing tickets from those who earned them fairly. I didn't steal it! Then perhaps you would care to clarify how you came to have it. And please keep in mind that we value the truth of all else here. Lying will have severe consequences. I found it. You found it? Yeah, in the place you guys raided in the market district. Ei se mikään lörppösuu oo It toi. looks as though we will Kova be jätkä here se for on. some time still. Alphonse? Alphonse! No! Perhaps you care to tell me Tytön the naisen truth this time. karmivaa I naamaa. quite hate having to do this. I can't just stand here and watch this. I need to help Denby. But how? Vuodesta Penanator. Oh my god. I don't know how long he'll be able to take the pain. I need to do something. I am telling you the truth. Wow. I got it in the rebel headquarters after you guys raided it. Can you let me go now? I would love to let you go. I really would. Maybe this will get them to stop. It seems I was correct to expect Miss Weller to show herself. Amy? Why did you come? Get out of here now!
I'm afraid our young man has served his purpose. Elää nyt tapa As sitä. you will. Oi vittu. I was left no choice, Miss Weller. Do not make his mistake. Don't talk to me, you monster! I understand your anger, but drastic measures are sometimes necessary to preserve order. Now, please, don't try anything foolish. I don't want any more bloodshed if I can avoid it. Going somewhere? Oi Yes, jumala. and you're in my way. You really are a feisty one. Huh? I'm not letting go, you bastard! Taistele! Potku se monille! I'm not letting go, you bastard! Tokka sitä siis satana huumenneulolla. Oi silmä! Saatana! Oi vittu! Oh god. 4 tappoa jo. Vitu Reaperi! Not after all this. Tuo on se... Tuo kuuluu siihen kulttiin. Eli toi mikä oikea Reaperi on. I've come to ease your pain. Vittu silmää vaan sillä neulalla. Vittu mikä peli tää on. Ihan vitu hyvä. Not yet. I wanted to give her some time on her own. Her breathing's been getting stronger. Wouldn't surprise me if she's on her feet in the next day or two. She's just lucky you found her when you did. What the hell do you suppose she got up to make the wig head so keen on finding her? I don't know. They've seemed to ease up a bit at least. They're not patrolling the market district anymore. Oi. The posters are still up. Have any more guards been here? Not after I sent the first one packing. What I really want to know is how she... You know, I'm right here. Amy! Stone the Ravens. How are you feeling? Like hell. You shouldn't be on your feet too long in your condition. Come over here and sit. We'll have a talk. Iceman, kiitos todella paljon 5 kuukaudesta. Arvostan suuresti. Kiitoksia. Kiitoksia. Siis, jos niinku... Eilen, mitä mä striimasin 4 tuntia, hyvin hitaasti tää peli tarina lähti eteneen, mut vittu tänään tää on ollut yhtä jumalauta. Yhtä vuoristorataa siis on sattunut ja on tapahtunut ja... How long was I out for? About 3 weeks. 3 viikkoa. Weeks? That's... Oh, God. Yeah. It was touch and go for a while, but I knew you'd make it. You're a tough nut, Amy. Just like your dad. Oi vitsi, tää on hyvä peli. Exactly how did I end up here? That's the thing. We don't really know. Täällä on kyllä tuttu ääni täällä ei Pop sent me out into the field to pick up some of the sheep carcasses. I just found you lying there next to the fence. Do you remember what happened to you? Not really, no. What's the last thing you do remember? I was trying to rescue Demby. I fought one of the aristocrats. I saw the Reaper. There was a guard, a big guy. He cornered me outside and we Mä haluan started pitää fighting. mua He hihulen. stabbed me with his bayonet. That's how I was injured in the first place. But when I found you, someone had treated your wound and bandaged you up. Are you sure there isn't anything else you've forgotten? I saw the Reaper. Come again? The Reaper. I was laying on the ground bleeding out. Joo, nää on tuttuja. He appeared. You're not gonna go all zealot nutjob on me, are ya? You know the Reaper's just a myth. But I also know what I saw. It was definitely him. He's real. He came over to me and said he had come to ease my pain. He was dressed all in black, had a skull for a face, bony hands. I'm getting goosebumps just thinking about it. You sure the blood loss didn't make you delirious? If what you saw was actually the Reaper, the stories say that you should be dead. I can tell you firsthand that this ain't heaven. So who was it that fixed you up and brought you to us? It's him. I just know it. Well, I think we should just forget about it. What matters is that you're alive and safe here with us. I'm not staying here, Gus. There's too many questions I need answered. The Reaper didn't let me die. I need to know why. I need to talk to those cultists. You don't want to go near them, Amy. Look, I know you don't understand what's happening. I'm grateful for you looking out for me. I am. But I need to find the truth. Please accept that. Bad idea. The aristocracy's been looking for you. I can handle myself. You just spent the past 3 weeks in bed. Do you want to get yourself killed?
What do I really have to lose at this point? Amy, please. Well, if you're set on it, we know there's no stopping you. But remember, we love you. You've always got a place here. Amy, please take care of yourself. We can't lose you two. I'll try my best. Here, take this bolt. I know it's not a lot, but I can't send you out there unarmed. Thanks. Äsken mä kyllä räiskin niinku nollapulteilla 2 laukausta. No on tosiaan isä ja poika nää. Tää jäbä kuuluu siihen samaan rebel-gängiin kuin meikäläinenkin. Mutta tää hänen faija ei tiedä siitä touhusta mitään. Now's not the time for cooking. Sure. I'm not gonna look through all their stuff. Vähän kiinnostaa tietää, mitä niillä on. Nothing in there except a bed, and Okei, I'm nyt not sleeping. mielenkiintoista nähdä, että onko tuo koko pelto täys sitä sinistä kukkaa. I'll see you guys later. Take care of yourself out there, Amy. Me ei saatois nähdä sitä. Mä haluan kyllä nähdä se. No voi vittu. Well, look, it's good to I'll see you guys later. Amy on kiva tyttö, niin on. Vittu, 4 tyyppiä tapettu jo. Joo, mennään tonne. Kyllä nää nyt tietää, kuka mä oon. Koska se Reaperi nyt ei mikään oikea Reaperi, vaan se on joku näistä ihmisistä pukeutunut. What may I help you with? Can I go in? That depends. Are you ready to die? I was born ready to die. Sure, why not? If you're not willing to take this seriously, then I can't help you. Okei, se ei vieläkään. I'm gonna shoot you, bitch. I can't just go. Hey, where do you think you're going? Inside the cathedral? Not without getting clearance from me, you aren't. Okei. Can I go in? Jos sille vastaan no. Depends. Are you ready to die? No, of course not. I've got too much left to do before I go. Then maybe you should get on with it. Time is precious after all. Okei. Mitäs puhuu sille kultistäijälle siellä kaupungilla? Mistä sait muuten, Retku, vinkkejä tästä pelistä? En oo itekään aiemmin kuullut koskaan koko firmasta. Mä katsoin Dance Gaming striimiä ja joku kysyi, että ootko kuullut pelistä Shardlight? Se ei ollut vielä silloin muistaakseni julkaistu. Sitten en mä tiedä miksi mä googlasin se. Excuse me? Koska ei mua yleensä sille niin kauheasti kiinnostaa, että jos Daniel kysytään jotain, niin se on yleensä joku uusi peli, mikä ei kauheasti kiinnostaa. Mutta jotenkin Shardlight, no katsotaan millainen peli se on. Mä ajattelin, että se on kuitenkin joku semmonen The Cullingin tyylinen, kun se on nykyään muotia tehdä nyt Hunger Games-pelejä. Sitten mä olin, mitä helvettiä, pixel-arttia ja point and clickia. Saman tien kun oli julkaisu, niin ostin heti pois. Sen sai vielä silloin johonkin 10% alennuksen Steamista. Do you know where the Reaper is? Believe me, if I did, I'd be gone already. Smäkäho, niinpä. I think I need to worship the Reaper. Well, this is certainly a different attitude from the last time we spoke. Kyllä, If I may asenne on ask, muuttunut. what caused you to change your mind? I saw the Reaper. I need information. Information. Please, so much has happened. Information. If you could just give me some information. I can give you any information You need, are number but 7. If you want to join the Acolytes, you'll need to be a little more serious about it. Well, I saw the fucking Reaper. The Reaper. Oh, I hardly think that can be true. Only one person has seen the Reaper and lived, and that is our founder. Surely you have an actual reason for wanting to join the Acolytes? I'm ready to die. Nyt mennään kovilla panoksilla. I'm ready to join. I promise. Are you? What troubles you? All this time I've just been trying to survive, but compared to everything else that's been going on, it seems kind of pointless now. I mean, my green lung vaccine will be wearing off soon. 2 of my friends are dead because of me, and the government wants my head. I just don't know what to do anymore. I don't know how to keep living like this. I'm lost. I need help, and I don't know where to go. Mä olen Lost-sarjassa. You came to the right place. No nyt uskotaan. Go talk to Claire in front of the cathedral. Tell her you are ready.
Good luck. Acolytes, on your kyllä. journey to death, Acolytes young Protection... lady. May the Reaper Protection take you Agency. swiftly and peacefully. Apa. Joo, kyllä. Sehän oli ihan täysin Aimin syytä, että periaatteessa on niinku 5 tappoa, mut en mä sitä kyllä laske. Kyllä mä lasken mieluummin noin, kenet mä oon halunnut tai ketkä on kuollut niinku suoraan mun actioneista. Toki kyllähän se Dempyn kuolema kyllä aika suoraan mun actioneista, mutta ei mä laske sitä silti. Se oli bro. Ai vitsi, mä oon kiinnostunut pitkään aikaa nähdä, mitä tuolla sisällä on. What may I help you with? Are you all right? You seem troubled. I don't know. Things have just been so hard and... It's okay. You're safe here. Tell me what's happening. I'm just trying to make things right, but every time I think it's getting better, something worse happens. I didn't want any of this to happen. I just wanted to fix my dad's car before I die. So you're dying then? Yeah, I don't have long. Then, are you ready to die? I'm ready to die. I think so. Yes. I just want to see my loved ones again. Say no more then. Go inside and speak with our leader, Jess. She'll be glad to welcome you to the Acolytes. I'm scared, Claire. That's entirely natural. Just know that you are safe here. Nobody wants to hurt you. You're in welcome arms. May death come to you swiftly, fellow seeker. May death come you swiftly. Kiitos. Sepä olikin positiivisesti sanottu. Täällä on kunnon koulutettu meininki. Young lady, I'm so pleased to see you've decided to join Ihanan us. vihreitä. Please make yourself at home and feel It's a good day to die. Sitten Snickers-patukka putoo siellä viereen. Tuliko muuten Mars-patukka? And await your time of passage to the promised land. Follow me and have a seat. You're just in time to hear the daily affirmation. Daily affirmation. Onpas vähän nuken näköinen tyttö tossa, ei se ole kuin suolapatsas. Mäkin haluan tämmösen silinterihatun. Brothers and sisters, as another sun sets, we seek Kirkon comfort menot. in the knowledge that we are all one day closer to the promised land. Although no members of our flock have taken the great journey today, tomorrow still awaits. Always remember that no matter how terrible things may seem for us here, the promised land will heal all our pain and suffering. We are all here, born into this struggle, to come so far and end up returning to dust. Now let us join together in a moment of silence to honor the Reaper and pray for a visit from him soon. Amen. En vaan pyörittelee päätä. Let the music and celebration begin. Nyt alkaa gangsterappi May soimaan. death come swiftly for us. Straight out of Compton, crazy motherfucker name, Nice Cube. Haluat olla tälle tytölle. Hello there. Hi. Hi. Sillä oli ruskeat juoksi siinä kuvassa. What's your name, kiddo? Maggie, what's yours? I'm Amy. How old are you, Maggie? 7. That's kind of young to be in a place like this. Mommy brought me here. Tänne vain, täällä on tilaa kaikille. Bambustan ja herra jestas. With a massive host. Kiitos todella paljon Bambu. Hostista. Arvostan suuresti. How long have you been here? When did you start living here with the other the other worshippers? About 2 weeks ago, after Daddy died. Mommy and I were really sad, but one day she went out to the market, and when she came back, she said she'd found a way for us to be with him again. So we came here and met all these nice people. Sometimes Hieroo pakaroit. help me feel happy again. Have a good day. May the Reaper take you. May the Reaper take you. I shouldn't bother them. They're really into their music. Niin, ne on ihan niinku huumassa ton musiikin soittamisen kanssa. Mitäs tää pösylä tässä? Ai luoja. Reaper bless our meeting. I'm Norman. Pleasure. Pleasure. Miksi sä oot täällä? We'll talk So, later. what made you decide to follow the Reaper? Well, as you probably noticed, I'm no spring chicken. I lost my wife on blast day. My children both died of green lung this year. Näyttää Snoop Doggilta. No kyllä näyttää. So sorry to hear that. Why would you say that? There was much suffering in their lives. Yes, I was sad that they left this world so early. But the Reaper tells us true. There is a better world beyond this one.
To grieve for them when they are in the promised land, it makes no sense. I'll see you later, Norman. May death come for you swiftly, Amy. On kyllä tyylikäs lause toi, may death come you swiftly. Are you enjoying yourself? For you. Yes, but I had some questions for you. I'll be happy to answer them. So, what is it you do in here? We wait for our appointed times, when the Reaper will appear to us and guide us through the ether to the Promised Land. Every one of us has an expiration date, if you will. We gather here and hope that ours will be this very day. Aika tyylikäs elämä, niin kuin joka päivä toivoo, että nyt on se päivä, milloin we lähdetään. Celebrate them and ask the Reaper to consider us for the next journey. In the meantime, we enjoy each other's company and express our adoration for the Reaper and his grim task. Grim task. Top hats. Is there a reason everyone wears Ne a top dikkailee hat? tosi paljon As a sign of Slashista. reverence and respect. Our leader has described the figure of the Reaper to us many times. He wears a tall black hat and long Kukahan näistä tyypeistä on se You must have noticed the Reaper? symbol we have adopted to Tai mikä on pukeutunut represent him Reaperiksi. incorporates the image of the hat. I did notice that, yes. By wearing these hats, we feel a closeness, a kinship with him. How come Jess doesn't wear one? She chooses not to. Her reasons are her own. I choose not to. Can anyone join your group if they want to? Yes. Anyone who is prepared to face and accept the inevitable is welcome to join us. Kulttiorgiot parempi olla. The sincerity of wanting to die can't be easily faked. When I first spoke with you, you clearly weren't ready. It was easy to tell when you were. Isn't it possible to misjudge? Of course. But most people who aren't truly ready to die don't normally stay in the flock for very long. It has happened before, and it's a pity to lose them, but hopefully they will return someday. Todellakin maahis, todellakin. What brought you into the flock? I was looking for solace. Last year, I lost my entire family to green lung. I was devastated. And one day, I was walking through the market district and, like you, happened to speak to a fellow acolyte. She told me about the Reaper, how we shouldn't fear death, and my eyes were opened. Rather than mourn my family, I should be happy for them. After all, isn't there no better reward than to be taken from this miserable world to someplace better? They have known the Reaper and seen his benevolence. All I can do is hope for the same. My former life has no meaning. My future lies in the next world, and the Reaper will take me there when the time comes, so I may be with my loved ones again. Kyllä se varmaan mummipappakin tänne kuuluu. Ja morjesta Kvelnukka. I think it does. I think you will find that many of my brothers and sisters joined for similar reasons. I'll speak to you later. Nyt oli taas tämmönen kunnon kähinääni. I speak to you later! Tässä on ollut 2 lainia nyt, mitkä on äänitetty jossain flunssassa. Excuse me? Ai täällä on lisääkin jengiä. Yes. Oletko sinä tämän kultin johtaja? Are you the leader of the Reaper cult? Indeed. My name is Jess. Welcome. I'd prefer it if you didn't use such a pejorative word to describe us, though. We're the acolytes of the Reaper. Please address us by that name, if you would. Of course. I'm sorry. My name is Amy, by the way. A pleasure, Amy. May you find the peace you seek here. Can you tell me about Reaper? the Reaper? Of course. Was there anything in particular you wanted to know? Who is the Reaper? What's your reason for worshipping him? I was once a non-believer, but I had an experience many years ago that changed everything. Non-believer. What happened? I saw him, and I lived. At first I didn't know why, but in time I came to understand. I was chosen. Se on joku It became my supersankari. duty to spread his word. Death is coming for us all. We must embrace it rather than fear it. Does that mean you're a suicide cult? I asked Älä you nyt not käytä to sitä use that kulttisanaa. word. Right, sorry. And no, we are not. To die by our own hands would disrupt the Reaper's pattern.
We all have our allotted times, and expediting those would anger him. So we wait and comfort each other in our last days. Minkä takia se Reaperi niinku parantaa noita? Miksi se on parantanut tän? Ja miksi se paransi meidät äsken? Jos kuitenkin Reaperi on se, mikä leikkisesti tulee ja riistää sinut kohti tulevaa, mikä liian se tuleva sitten onkaan. What does the Reaper do? He removes us from the misery of this life and takes us beyond. How? His legion of ravens patrols the skies and searches for the sick and dying. They appear to those who are near death and summon him. Ravens? Yes, ravens with red eyes that refuse to sing. If you see one, it means he is near. I've seen quite a few of them, actually. Then consider yourself lucky, Amy. You are not long for this world. Do you know where I can find the Reaper? Hyvä Your time will come. Just be patient. No, you don't understand. I've already seen him. I need to find him again. You've seen him? Yes, a few weeks ago. Did he speak to you? He did. He said he was going to ease my pain. And yet, here you are. When I saw him, I was fighting for my life. It took me 3 weeks just to stand again. I didn't want to die. Now, I don't know. I just want to see my friends and family again. Moi, Jennifer Lawrence on niin surullinen. I'm sorry you've been through so much. You need to find out why you were robbed of your passage to the Promised Land. You need to have the vision. The vision. The what? It's a ritual The we have division. for those who seek communion with the Reaper. It will allow you to speak to him and ask whatever questions you want. Go through that door there. It will lead you to a courtyard. Sit on the bench. Underneath it, you will find a decanter. Drink from it. You will soon go into a deep trance. If you are lucky, he will come to you. Paras tapa viettää sunnuntai. Who is he? He is our savior, the shepherd, the psychopomp. Psychopomp. He is the one who would lead us to the Promised Land, the life beyond. Heaven? It has many names. Heaven, Nirvana. Paradise, Nirvana, the Promised Land. But though the names vary, the concept remains Rape the same. me! Can you My be sure it friend. will be better? Or that there even is a Promised Land? Even if what lies beyond Damn death is nothing but psychosis. oblivion, it would Eskaliini still be better sunnuntai. than this world. I suppose so. That's all I wanted to know about the Reaper for now. Very well. Okei, vieläkin. How come you don't wear a hat? Henkilökohtainen kysymys. When I saw the Reaper, the encounter left me feeling terrified. My hair turned white, seemingly overnight. Älä When I puhu began paskaa. spreading the word, I decided to use my hair as a symbol of my encounter, as proof that what I saw was real. To cover it up with a hat would be a disservice to his legacy. No näkyy se tuolta hatulta, se on korkea. Hat-trick, jee, saavutus avattu. Näkyy se valkoinen tukka tuolta takaa. Tuolla ainakin harmaa tukka. Tuolla on valkoinen tukka. Tuolla on ruskea tukka. Tuolla on musta tukka. So, why is there a plane sticking out of this What is the church? slash? The story goes that on the day the Alright, war ended, alright, there was alright. an airplane flying overhead that got caught in the blast. It ended up crashing into this cathedral, killing all those on board as well as everyone inside the building. That's awful. Is it? They were spared the misery of the world after the catastrophe. I rather envy them, to be honest. Have a good day. May death come to you swiftly, fellow seeker. May the death come to you swiftly. Acolyte. Hi there. I'm Amy. I'm new here. I thought so. Welcome into the Reaper's embrace, Amy. I'm Ellie. Ellie. Have you had the vision? Have you had a chance to speak with the Reaper? I haven't had the vision yet, no. My time will come. Keneltäs toi näyttää? What brought you to join the Acolytes? When my family found Vähän out I had Lostissa, kun on se green yksi they kicked me out. aasialainen mimmi. I wasn't angry at them, but I felt so alone. I hated the idea of dying with so many things left unfinished. But then Jess found me and took me in. She told me the word of the Reaper. The Reaper. I was so Aaltoinari, morjesta. happy to learn that I could find a better life after death, that this was only one step in a larger plan. It's so much better to die happy and among friends than alone with no guidance. Have you seen Enemmänkin your Lucy family Liu. again? My mother saw me preaching in the market once. Ei, kyllä mä näen enemmän sen Lostivimmin. They don't understand, but it's their choice not to. I have all the family I need here. I'm going to go now. We'll talk later. Koska eikö se ole korealainen? Toi näyttää mun mielestä enemmän korealaiselta kuin...
Lusiliu on joku... Onko se joku chink? Mistä jos kimmeltää? That does not se look kiinalainen good. Lusiliu. Näyttää semmoiselta paniisin, toisin sanoen näyttää aasialaiselta. That does not look good. Kyllä. Okei, missä se on se ovi, mistä se käski mun mennä? Mistä pääsen ne courtyardin tosta? Asa Akira. Tossa on toi dekanteri. Tuolla on joku luukku. Itse asiassa Blake, se on joku lätkä. Mitä siinä lukee? She watches o'er us all, protecting with her light. Though shadows may grow tall, she won't give up her fight. Miksei toi laulanut sitä? Also kind of scary. Toi on Weeping Angel oikeesti. Kohta se hyökkää mun kimppu, kun mä käyn I siellä. wonder if that's someone's grave. No otetaan humsu. Otetaan humsu. Sarkki, morjesta. I'm so glad Gus and Pop aren't here to see this. Gus ja Pop on näkemässä, kun toinen vetää meskaliinikännit. Here goes nothing. Joo, kiitos Sarkki, hei, tosta kvartaalista. Oli huikeeta seurattavaa. Oh, my head is swimming. What was in that decanter? No nyt on kyllä melkoiset ripit. That sounded like Clem? You've sure had a hell of a time, huh, Amy? How are you holding up? You know what you have to do now. Gamma kännit. I don't know. I'm just ready to give up. Don't do that just yet. I can help. Meskaliini on turvallisempaa kuin gamma. Hypis sinne. Abyss. Into the abyss. I know that face from somewhere. No se on se Bike Hirsin naama. I'm supposed to follow Clem. He didn't go that way. Niin, no, into the abyss. Geronimo! Why are we here, Clem? I thought the whole point of this was to talk to the Reaper. You've got some jumbled thoughts going around your head. You need to get those sorted out. How am I supposed to do that? There's some folks who will help you with that. Nyt on kyllä vähän vitun trippi kohta. Hey, Amy. Denby. Denby. Hello again, Wellard. Oh god, not you again. Hey, kiddo. Dad. Each of them is here to help you put your thoughts together. I'll just leave you to it. Okay. See you soon, Amy. I thought I killed you. Indeed. And I almost killed you. Luckily for me, that moment lives on in your memory. Let's go revisit it, shall we? Aha. Tää on niinku tämmönen menneisyyden ja tulevaisuuden ja nykyisyyden kummitukset. I thought you were done for after our little disagreement. And then when the Reaper swooped in, pure poetry. What was it he said to you anyway? I'm dying to know. He said he could ease my pain. Oh, is that all? No, he said something else, just as I was blacking out. That's right, he did. What was it? I can't remember. Can't remember or don't want to remember. Mental blocks sure are problematic, aren't they? I can't get to him. This stupid guard is in the way. You're in my way. Yes, that's the nature of mental blocks. What are you going to do about it? Mitäs meinasin tehdä sille? Syrinke. Hei! I'm really sick of you. Tämä järkyttävä näytelmä otettiin katsomaan uudestaan. Relax. I've come to ease your pain. Häijyn näköinen kyllä. I'm a doctor. I'm a doctor. A doctor? Very good, Amy. Now jump. Otan Denby. Denby, I'm so sorry. I wish I got to you in time. Sorry, Denby. I'm so sorry. Hey, don't apologize. It's not your Harry sillä There's something I need to poliisiopistossa. show you. Come with me. Mitäs nyt?
going on? You know how you've been seeing all those ravens? Yes, something has been bothering me about them. So Raven. think about it. What exactly is it about them that's bothering you? Miksi ne auttoi mua? Toy airplane. Hey, come on, don't spoil the fun. A raven with red eyes. This is like the one that helped me escape Rockwall. Hang on, I didn't realize just how crazy that sounds. How could a bird help someone escape from jail? I don't know. Seems kind of weird to me Dempi se too. siellä, jumalauta, se on liikutellut noita. It's just a regular raven, like the ones I saw at Fripp Square. Niin se and pieni, Pop's mikä ei farm. syönyt vai? All they do is wait to eat things and make noise. Sure, that's what ravens do, isn't it? It doesn't make sense. The ravens I've been seeing with the red eyes. I've never seen another living thing with eyes that glow like that. What sort of things have you seen that do? Shards, electric lights, artificial things. That's right. So that means these ravens aren't real? Makes sense to me. But they fly, and they clearly understand commands. Whoops. Of course, they're mechanical. But if that's the case, who's controlling them? Excellent question. You'll find an answer, I'm sure. You should head back. Don't forget what we talked about. I won't. Tää on kyllä nyt jotain ihan Goodbye, Denby. I miss you. Miss you too, Amy. mesmerizing. Take care of yourself. Haha. Dad, it's great to see you Huhhuh. again. Vitsi mikä Great peli to see kyllä. you too, kiddo. How have you been? Huhhuh. I've been better. How come you never told me you were a rebel? Becoming a rebel was my choice to make. I wanted you to live as carefree as possible. The less you knew, the more time you could spend playing with your friends. Being a kid. I think I understand. Now come on. We've got work to do. Nyt menee se auton luo. Right. Let's get back to work. It's been way too long. Fan. Water pump. It's running fine. I don't need to pump any water. Jumalauta, peli on ollut kyllä niin kuin joka ikisen euroarvoinen tähän mennessä jo. Okay, let's get to work. Ceiling fan hajos. Crap, I completely forgot. Gordon brought that fan in before. Said it was giving him trouble. I'll take care of it. Shouldn't be more than a couple minutes. That's my girl. That's my gal. Amy's isä on George Clooney. Let's see here. Tuon toi There, sähköjohto good roikkuu tuolla. Good going, kiddo. Now we can focus on the car. Eiks tuo sähköjohto? Right. Now we can get started. Well, wouldn't you just know it? If it's not one thing, it's another. Nelson's pump was always giving me problems. I'll take care of it. Hitto kun ne keskään ruttulekurit oli kyllä makaberin näköisiä niissä mustissa kaavuissa This shouldn't nokkanaamareissa. take too long. Mä en oo varma, onko mä Done. ikinä nähnyt No edes. sweat. Nice one. Joo, Sarkki, siis tää on ihan helvetin kaunis. Mä rakastan isoja pikseleitä, tää on helvetin Finally, we hyvin. can get started. Niin kuin nää kaikki Have you been able ukkojen to find kuvat, the missing parts? noin rintakuvat, mitä näkyy aina isona, niin ne on hienoja ja Daddy, I'm so sorry. I muutenkin wanted to peli, finish huhhuh. fixing it. I wanted to have something to remember you by. But I've been so busy running the shop and then I got sick and I don't think I'm going to live long enough to be able to do it. Hey, now, none of that. It's all right. You've been dealt a horrible hand. Worse than most. And you've been so strong through it all. An old car isn't worth your life, kiddo. I just feel like I'm failing you. I'm so sorry. Failing me? Amelia Grace Wellard, you stop that nonsense right now. You've already Grace. done more with the rebels than I ever did. It's gonna change the world. You've got too much left to live for. Too many people depend on you. You can't give up here. Okay, I know you're right. I think I just needed to hear someone say it. Thank you, Daddy. I'm your dad. It's what I do. It was great Trip seeing is you again. over. I love you. Love you too, sweetheart. Get everything sorted? I think so, yes. Great. Time to send you back.
Thanks for all your help, Clem. I'm sorry about... Don't you worry about that, Amy. I went out helping the rebels. Couldn't have asked for much more than that. Now you get yourself back, and you do your part. I know everything will turn out fine. Se on hyvä, kun aiemmin, mitä point-and-click-pelejä tullut pelattua, niin ne on aina ollut niitä semmosia tosi huumoripitoisia ja kevyitä ja semmosia tunnelmaltaan. Tää on ensimmäinen tämmönen point-and-click-peli, missä on niinku ihan oikeasti helvetin synkkä meininki. Ja ei oo vaan sitä, että niinku tyyli joka ikinen laini on joku läppä. Ja sitä on olettanut silleen, että point-and-click-pelit just vaatii nimenomaan sen sellaisen niinku hassun hauskan fiiliksen, että joka ikinen laini on tyyli läppä ja niissä on hyvin kevyitä tapahtumia. Mut täytyy kyllä vittu myöntää, että tämän pelin kohdalla niin huomaa sen, että toimii ehdottomasti tommoset niinku raskaammatkin aiheet ja raskaammatkin tunnelmat point-and-click-peleissä, että ne ei täydy pakosti olla just semmosia niinku hassu hauska cartoon-meininki. Tää on ollut ihan vitu huikea kokemus kyllä. Sako! No joo. Okei. Deja vu ja noi tietenkään ei oo kauhean semmosia niinku... On nekin aika synkkiä, mutta kyllä tää vie kaku. I've gotta find the Reaper. Only he has the answers. Wait a minute. Where did you come from? It's got a piece of paper in its beak. Kuka näitä ohjaa? Okay, you've obviously brought me something. Let's have it. Pelottavan näköinen. Painted over a period of 6 weeks, White's portrait of Lord Reginald Twiner's daughter was his last major piece before turning to a career in medicine. Renowned for the expression in her face, White admitted that the lady's eyes concealed some secret. What maybe has been the subject of much speculation. One of the better-known modern portraits, it remains in the Twiner family private collection. Montgomery White. Okay. Welcome back. Tervetuloa takaisin. Tänne vain näyttelyyn. Meillä on tilaa kaikille. Mikään auto oli liian pieni tai iso, heikko tai voimakas. Hey, Jess. Does this mean anything to you? Where did you get that? Raven brought it to me. I know that sounds ridiculous, but... No, not at all. That painting, it's what started all of this. This is clearly a sign from the Reaper. I'm not quite following here. 18 years ago, I was keeping my friend Wilson company while he was on a lottery job for Tiberius. He had been sent to fix a water pump, and the ruins of the building it was in had a copy of that painting. When he had finished the job, I asked him to get it for me, and... And what? Apparently, Wilson had green lung, but hadn't told me. He said he was getting the vaccine for his sister. I saw a Raven right before Wilson collapsed. The Reaper appeared shortly after. He came to claim Wilson's soul. That's when I had my epiphany. Epiphany? Where did this all happen? It was in Sector 67, in a collapsed building next to a parking lot. Huh. It's a long shot, but it might be worth investigating. I can only hope the Reaper visits you so you may find peace. Yeah, thanks. Yeah, thanks. Okay, let's get the fuck out of here. Antaa noitten muitten jäädä hieronnut pakaroit tonne. Tän pelin suomidubeissa pitäisi kyllä ehdottomasti olla Puntti Valtonen. No miksipä ei. Corpse. Doesn't look like he's been here that long. Poor guy. Mikäs tossa? Junk. It looks like an old record player. Meinasin kanssa, että se on niinku levysoitin, mut... Äsken luki Junk ja nyt lukee phonograph. A Dunstan Algonquin. Cheap and reliable, but not the most fun to drive. Or so I've heard.
Okei. Huh. An old German model. The aristocracy must have missed this one during the purge. Purge. Another old road sign. Doesn't look like people could go very fast around here. Mikä toi on? Tuossa on joku blanks. Just another victim of the wastes. Looks like he's been here for decades. Se on kyllä. Se on vähän niinku skroblatun näköinen. Luin fonografi äkkiä väärin. Joo, mullekin tuli heti pornografi kyllä mieleen. Remains. I really All hope that I don't remains. end up like this. Broken Just window. a memory of whatever this building used to be. I really hope I don't end up like this. All that remains. Aha, siinä se painting on. Vesipumppu. There she is. Lady Twiner. Jännä, että kukaan mukaan luutanut tosta. It definitely feels like there's something behind the canvas, but I can't rip it with my bare hands. Karhun käsillä ei pysty repiin niitä pois. Poking this painting would just damage it more. On kyllä kunnon tummat silmäalusta. Häijyn näköinen nainen. It seems to be running fine. An old water pump. Kind of reminds me of the reactor in Sector 82. Okei, milläs me kaivetaan sitten ögat pois päästä? Saanko me tuolta Shouldn't get too close. The last thing I need right now is to cut myself. Kuumottava saatana. On kyllä kauhean näköinen. Hirveen näköinen. Okei, mistä me löydetään joku, millä me voitais raapia tuolta silmät päästä? Jos se paljain käsin siihen pysty. Jätäks täältä se neula irti? Record arm, turntable. Mikä toi on? This is still in really good condition. It might be worth having. Joink! No siitä me saatiin jotakin irti. It's of no use to me. Okei. No niin, mennään sillä scrobblaille silmät pois. Vittu, jos tulee jumpscare. It seems to be... Älkää nyt pelotelko. Mulle olisi tullut mieleen, että voisi tulla jumpscare, paitsi nyt. I don't see how I can use that there. Eikö? I don't see how... Jaha. I don't see... Okei. No pitääkö mun sitten suoraan näin niinku... I don't think that will have any effect on the painting. Okei, elikkä nyt mulla on niinku levysoittimen neula. I don't see how... Levysoittimen neula. Mitä muita paikkoja täällä on? Pussaa sitä. Hot lesbian action. Pop's Farm. Pystytkö me sillä neulalla tirkoamaan tän auki? That's not going... Ei, okei. Kotiin kai pääse enää. Käydäs tuo Pop's Farmilla. Amy, you're back. Thank goodness. Gus was starting to get a little boring. Eiks Gus oo enää myymässä lihaa? Siellä kylillä. That's right. Take a load off. Are your sheep doing any better with the blue burglar? Blue burglar? As a matter of fact, they are. A week after I planted it, it was sprouting up everywhere. And the sheep love it. Too early to tell just yet, but I think we might just be okay for next season. Noin. Glad to hear it. Se hymyili. So I'm being hunted by the aristocracy? They've eased off a bit, but they were really cracking down a couple of weeks ago. I've had to avoid the market district for a while, just because I was sick of being harassed every day. I think they got tired and mostly gave up after a while. They still have wanted posters up, but nobody's blabbed. You've got yourself some pretty loyal friends. Thank you. I'm sorry to have caused you trouble. Mistä on nainen välillä kuiskailee? Anything else I should know about the Reaper cult? Just that you should stay away from them if you can help it. Tällä on kyllä hyvä I ääntä don't want to läjällä. see you dancing around chanting mumbo jumbo. Mumbo Come jumbo. on, Pop. Amy's got a good head on her shoulders. You know she's not capable of being taken in by people like that. I've seen some people I thought were pretty level-headed get swept up in their nonsense. I don't know what they're drinking, but be careful, Amy. I'll be fine. Giggity. Both of you, relax. It's easy for you to say. I really should be going. Come back anytime you want to rest. We'll be here.
Please be careful out there, Amy. Okei, ilmeisesti nääkään ihmiset ei välitä tästä. I don't think. I don't think. I don't think. I don't think. I don't. Okei. I'll see you guys later. See ya. Aha, Paps Farm ei päässyt. Niin, se oli vaan ton keskusteluajan. Ton keskusteluajan hyvä. Käydäs tuolla Marketplace. Tää on vähän synkkä meistä kyllä nykyään. Hei! That doesn't even look like me. Ripping down a wanted poster isn't going to magically make me innocent again. Noniin. Tuo joka paikassa on nyt noit Wanted, wanted. Amy Wellard, for crimes including breaking and entering, theft, murder, trespassing and murder. Wellard is considered armed and dangerous. Onpa pelissä vahva naispäänsä? On. Her whereabouts is instructed to report to the Ministry of Energy. Aika kasuaalisesti vaan lukee omaa etsintäkuulutusta tuossa kaikki ihmisten edessä. Attention citizens. Anyone with information regarding the whereabouts of one Amy Wellard is encouraged to report to the Ministry of Energy. Onks Nelsoni vielä paikalla vai onko sekin tapettu? Mariska ainakin siinä vielä. Nelson! Nelson my Mandela. Nelson my Mandela, please. Hi, Nelson. Amy, you shouldn't stick around too long. The guards have been looking for you. Onks uusia kirjoja? Kerro taas millaista oli ennen pommia, kertoisit hän. If that's okay. Of course. What subject are you interested in reading about? Ei oo tullut mitään uutta. Actually. As you... Moi, Nelson. Haluatko tällaisen? I don't think haluatko scratchailla? We can do whack, I'm Nelson from the streets. Okei, no mitäs Mariska? My lovely Mariska. Hello, Mariska. Amy, get away from here. Guards are looking for you. Be careful. Thanks for the warning, Mariska, but I'll be fine. Please go, Amy. Do not stay here. Okei, haluat sä wikidi wacky? I don't think... Okei, ei kiinnosta scratchaushommat. Alkaa vähän niinku vaihtoehdot tulee vähissä. Haluatko ne soittaa tämmösen? Ei. I don't... Ei. I don't think... Ei. I don't think... I don't think... Hei. Real marble. Nice. Marmoria. I don't see... Marble. Tää voittaa leffan kuin leffa. I don't think... Okei. I don't see... Okei. Breakage. Levysoittimen toi neula. Se on... Ei päästä enää vetää uusia trippejä. Pystyisikö mä ruuvaa täällä tonne auki? En. Okei. Se löytyi siitä paikasta. Se on varmaan kyllä sinne johonkin tarkoitettu kyllä. Tossa on jotain. Nothing. Oho. Klikkasi työpöytää taas. Skeleton. I don't see... It seems to be running fine. Pitääks mun tehdä sille jotain, että se ei... I don't see... Vesipumppu. It definitely feels like there's something behind the canvas, but I can't rip it with my bare hands. I don't see how I can use that there. I don't see... Face. The face is incredibly lifelike. I almost expect her to start talking to me. What's wrong with her eyes? What's wrong with her eyes? There are a couple of weird bulges here, as though there was something hidden behind the eyes. No miksi sä voi käyttää sun sormia siihen? Tai tätä vitun neulaa? I don't see how I can use that there. Pitääks mun ottaa tää neula niinku... You don't see many of these around anymore. Käytä ittees. I'll show you a bulge. Kyllä semmonen miehinen bulge on kaunista katseltavaa.
Onks mä ottelen takas tähän? I don't see. Tossa on joku... Leaves. Nothing useful hidden underneath them. No miksi helvetistä? It's sad to see a nice machine just left to the elements like this. I don't. Mitään ei ollut piilos niittenkään alla. Joku tossa on joku keppi kyllä. Completely ruined. Completely ruined, okei. Hämmentävää. Toikin on just semmonen, että ton pystyis poimiin, mut ei. Sitä jotain, mitä mä oon missannut. Älä mies kuvaa pilaa. Joo, kallisarvoinen taulu ja heti ollaan rikkomassa silmiin. Härski jätkä kyllä. No käydäs tuolla. Täällä me ollaan käyty vielä nyt sitten ton kultiliittymisen jälkeen. Onks täällä vielä ihmiset paikalla? Hello? Danton! Bruce, are you still in here? Amy, you're alive? I heard they had gotten you at Willowdale Plaza. They tried, but not hard enough. Not hard enough. Have you had anything new in the works? We've been trying to lay low and plan our next move. I've tried recruiting new members, but we haven't had much luck. Word of the massacre in the Market District is spread, and the people are afraid to fight the aristocracy. It's maddening. I'm just itching to launch an attack on Tiberius, but we don't have the manpower required just yet. Sorry to hear that. Don't be. As long as we're breathing, we haven't lost hope. Time for me to go. Be careful. If you need a place to hide, you can always come back here. No ei ollut kyllä kovin. I don't think. Ei ollut kyllä kovin hyödyllinen nyt tääkään mesta. I don't need to. Okei, se ei halukkaan mennä sinne. Aina voi vähän ehostaa. Joo, jos on sitä mieltä, että toi taideteos vaatii vähän jotain pientä lisäystä, niin kyllähän silloin saa vähän mennä scroblailemaan. Attention citizens. Anyone with information regarding the whereabouts of one Amy Wellard is encouraged to report to the Ministry of Energy. Muuan Amy Wellardi. Salt Flats. Tämä on kans ihme. Nyt se taas tarjoaa, että sinne sais mennä. Mutta ei me kyllä ovea olla saatu tosta auki. It's locked. How odd. Nyt se ei sanonut mitään, että sitä... Ei kun niin, sitä piti katsoa ensin. Joo, aivan. Tätäkin saa katsoa, tätä logoa. Tää ei kyllä mulle kerro yhtään mitään. Täskään saa käyttää ite meitä. Okei. Morjesta Mr. Paketti. Joo, Jingle All The Way. Larry the Cable Guy ja Santino Marella. En välttämättä ehkä halua nähdä sitä elokuvaa. Ei oo kovin montaa paikkaa, mihin pääsis. Saatiin levysoittimen neula. Mihin mä sitä... Näistä kaikissa olevissa paikoissa, mihin voisin käyttää levysoittimen neulaa? Näistä paikoista. Levysoittimen neula. Basin! I think these were once used to hold holy water. It's very fancy at any rate. Missä se basin on? Niin, tässä! Mulla se osa tuota soitinta. It's empty. Kuse sinne. Voiko sitä napata jotain? Niin se vaan kokeilee. Marble. Nice. Marble. Nice. I wonder if playing dress up with statues is considered sacrilegious. Taas oli semmonen kunnon kröhääni tällä naisella. Kuunnelkaa. I wonder if playing dress up with statues is considered sacrilegious. Tuo on jännä. Jotkut laimit on äänitetty kyllä niinku jonkin sortin
Jonkin sortin äänenmenetyksen aikana. I don't see. I should. That's a catchy tune they're playing. Mä en kuule mitään, mitä ne pelaa, siis soittaa. Kyykkyy xylofonin päälle. It most definitely doesn't open. No en mä sitä nyt välttämättä olisi halunnut avatakaan. Ellie. Well, did you have the vision? I did. It was certainly something. Wonderful. I won't ask any more. Each person's vision is unique and private, but I hope it gave you the guidance you were seeking. Oh, it did. Believe me. Have a good day. Jaha. May death come to you swiftly, fellow seeker. What can I help you with? Have you experienced the vision? I attempted to, yes, but the Reaper did not see fit to grace me with his presence. Admittedly, I was a bit disappointed, but I plan to try again soon. I know he will speak to me when the time is right. I'll speak to you later. I look forward to it. Okei, näistä ei irtoa yhtään mitään lisää. Vitun. You don't see many of these around anymore. Record arm. I'm not sure. I don't. Jaa. Nämä on hyviä tällaisia aina silloin tällöin tulee semmosia hulluja jumikohtia. Tässä käy kovin montaa vaihtoehtoa mihin mennä. Mut silti nyt ei vaan niinku, ei snaijaa. Aika vahvat Beneath a Steel Sky vibat. Tässä pelissä vai? Picked clean. Not surprising. The parts for this were rare even before the bombs. Ja mullahan se Beneath the Steel Skykin löytyisi Gogissa kyllä. Mä olin jossain vaiheessa saanut ilmaiseksi. Ilmaisena sen peli. Mitä pyllyä tuo muusikko tuo paukuttaa. Sillähän me naurattiin kanssa tuossa aikaisemmin, että näyttää ihan perseeltä ne sen bongot, mitä se soittelee siinä. Okei, milläs mä nyt scrobblailisin ne silmät pois siitä? Remains. Just another victim of the wastes. Looks like he's been here for decades. Pysy muuten tutkii sen tuoremman ruumiin taskut vaikka. Mä oon klikannut sitä oikealla, mutta mä en oo vasemmalla klikannut. I don't think I should get too close. Okei. Eli sillä ei oo mitään päällä. This corpse is missing its left arm. I wonder what happened to it. Mikä korpsu? This corpse is missing its left arm. I wonder what happened to Laitetaan it. tää levysoittimen arm sille. I don't see how I can. Jos se puuttuu käsi. This corpse is missing its left arm. I wonder what happened to it. This corpse is. Okei. This corpse is. This corpse is. This corpse is. Siis mä klikkaan ihan jokaiseen, että this corpse is missing. Niin, puhuuko se tästä? Nothing useful. No sen se tutkinut. Miksi se tutkinut sitä tuorempaa kriobbaa? Mä ois aika, että mä löysin jotakin, mutta ei sentään. I don't see. Okay. You don't see. I can't just go around. It seems to be running fine. It definitely feels like there's something behind the candle. En perkele kyllä nyt ymmärrä. I don't see. Tuo on nyt tommonen ase, minkä mä oon saanut irti, mutta sillä se nyt ei lähe. Joo, löytyy Steamista ja löytyy myös Gogista. Gogissa oli ilmeisesti, Toms toi sanoi, että se oli vähän halvempi siellä kuin Steamissa.
Että jos haluaa säästää rahaa, niin kannattaa ostaa se sitten gog.comista. GOG. GOG on kyllä hieno sivu. Mä tykkään GOGista. Eikö tää ole poikkeuksellisesti Vadjetin kehittämäkin? Yleensä ne vaan toimii julkaisijana. Okei, sitäkään mä en tiennyt. Sitäkään mä en oo tiennyt. Itse asiassa koko Vadjetista mä kuulin vasta ensimmäistä kertaa tämän pelin myötä. Okei. Voisiko tuolla olla jotakin? Ai Gogista, joo, eikö Pepsistä. Pepsi-pullosta saa latauslipukkeita tähän peliin. Ostakaa Pepsiä. Ai tonne pääsee enää. It's pointing into the alley, and it says Clem's Crockery. Clem's Crockery. Barackery. Sinne pääsee sinne. This old heap. Tästä niinku alkaa... Täällä ei olisi kovin paljon noita paikkoja enää, mitä käydä räpläämässä. Mitäpä muuten tää Nelsoni sanoisi tästä lapusta? Nelson, does this mean anything to you? Yes. That page is from one of my art books. There was a young lady here several years ago who was reading it, and when she got to that page, she became very upset and tore it out. Ran off, screaming about the Reaper. It was very odd. The Reaper? Yes, I think she said something about having seen him. As I said, it was many years ago. It's difficult to remember. That's fine. Thanks for the information. Okei. Mä haluan lukea sen kirjan. Hi, Nell. Amy. Mä muistan sen yhden kirjan, kun sieltä puuttuu se sivu. Se on varmaan I'd art. like to read One. Joo, seuraava on 12. Ja seuraava on 13, mikä puuttuu. Jep. Siitä se puuttuu. Okei. Mutta ei toikaan nyt vienyt meitä enempää pidemmälle. Steamissa 14.99, Gogissa 13.49. No siinä. Puolitoista Escobaria. Sub-only chatti. Käytännössä. Jos dikkaat sellaista itsintäpelistä, niin kannattaa ostaa Steamista Nightmares from the Deep, The Cursed Heart. Ei maksa varmaan 2 €. Okei. Onks täällä nyt muuttunut? Se on ihan selvästi tää nainen, joka on se sivun repinyt. Onks täällä muuttunut jutut nyt? Excuse me? Yes? Have a good day. Ei. May death come to you swiftly, fellow seeker. Tämä on kyllä niin julma. Okei. Mä ajattelin, että toi veisi asioita pidemmälle, mutta ei. Ei. Tää vitun mesta. Pitääks mun ampua sitä vitun taulua sitten? Sitä mä en oo kokeillut. This corpse is missing its left arm. I don't think that will have any effect on the painting. Niin, ampuista niin ei varmaan kävisi taululle yhtään mitään. I don't think. It definitely feels like there's something behind the canvas, but I can't rip it with my bare hands. Perkele. I don't... Ei jumalauta. Geminin Ruu oli ihan jees tarina ja silleen, mutta tämmösen graafisen tyylin kanssa se point and click vitun pikselihuntaus käy rasittavaksi. Joo, mutta kyllä. Se pitää olla ehdottomasti niinku rakkaus noihin point and clickeihin, että se ei olla ärsyttämään. Onks tässä jotain? Tässä on tuo Weeds.
Tässä on sitä hyvää puuta, mutta sitä ei voi enää ottaa siitä. I don't want that as a souvenir. No älä siitä ota. Ei oo pakko. 3. It's dead. And probably rotten and full of termites. I don't want to touch it. Okay. Graffiti. More Reaper cultist graffiti. Looks like someone died nearby. Saaks mitä shardin mukaan? I don't need it. There are plenty of shards all over. A shard of uranium glass. The sun's UV rays make it glow green like that. They're the main source of artificial light in the city. Uranium glass. Luulisin niitä olevan niinku radioaktiivisia. Once that probably used... Joo. Voinko mä näyttää sitä lappua tuolle Dantonille? Koska muuten ole vaihtoehdot niinku väissä. I don't think she'd be... Ei. I don't think... Ei. I don't... Ei. Still spinning. I can't just go around... Danton? What is it, Amy? Time for me to go. If you... Are you doing... Yeah. Okei. Vittu! Ei täällä ole kyllä kovin montaa paikkaa, mihin pääsis. Ace Ventura point and click -peli. En ois kuullutkaan, että siitäkin olisi point and click -peli. Ace Ventura. Muistaaks mä väärin, oliko Ace Venturasta jopa joku piirrossarja joskus? Mäskistä nyt ainakin on, mutta oliko jopa Ace Venturastakin? Okei, ne tuntuu tosi... Kaikki mestat tuntuu tosi kuivilta. Excavation! I don't think I need any more... Okei. Dead tree. It's way beyond any sort of help now. I'm surprised this thing hasn't been chopped down for firewood yet. Niin hyvää puuta. Voihan jumi kohta. It's locked. Oh poo, it's locked. Mä äsken kävi Ace Ventura yhdessä jaksossa, niin siinä piirretyssä vai? Joo. Does this mean anything to you? That lady's pretty. That lady's pretty. Tätä kaikille tätä lappua. Vittu se on se Elli, joka tietää tosta jotain. Does this mean anything to you? I seem to remember a painting like that selling at an auction for a lot of money. Lot of money? This was a long time ago, though. Well before the bombs. Tietääks tää Elli tästä? This wreckage is horrifying. En mä halunnut katsoa There's sitä. a loose... Hei, there's a loose? Mitä? That does not... That doesn't... Missä oli se loose? There is a loose. They've drawn their sign for the Reaper on it. Mä klikkasin äsken jotain ja heti pois. Jotain puhut there's a loose. That does... There's nothing else in there. The acolytes wouldn't appreciate me... Mihin mä äsken osuin? Jossakin on joku vitun loose. Mihin mä äsken klikkasin? There's nothing else in there that I can use. Niin vaan kuuliko mä toi use, kuuliko mä sen loose sinne? There's loose. That does not look good. Se voi olla, että mä kuulin väärin. That does not... The acolytes, they've drawn their sign for... Okei. Does this mean anything to you? I'm not really into art. Sorry. Okei. Shrapnel! Okei, mä sain tämmöisen skirti sieltä. A piece of metal shrapnel. Se oli varmaan se, mikä kimalteli tossa. Mä kyllä yritin klikkaa sitä jossain vaiheessa, mutta silloin ei tapahtunut mitään. Silloin kun mä juttelin Elinkaan, mä koko ajan tuitin sitä kimaltelevaa juttua.
Sen jälkeen mä kyllä klikkasin sitä, mutta varmaan klikkasin väärällä namiskalla. Noniin, kyllä se tuollaisella räpnellä pystyy kaivari taas silmät auki. Maailma on täynnä loistavia hyviä point-and-click-pelejä. Ostin aikoinaan yli 700-sivuisen kirjan nimeltä The Guide to Classic Graphic Adventures, jossa on hyvin listattu lähes kaikki siihen mennessä tulleet kaupalliset seikkailupelit päätyi vuoteen 2010. Ja nimenomaan siis tällaista pikseligraffasta. Oi soota. Jo, mulla siis niinku, mä oon tosi rasistinen. Wow. Wow. Token and key. Tosi rasistinen siinä mielessä, että mä haluan mun point and clickin tehottomasti pixel-artteina. Mitä isompia pikseleitä, sen parempi. Et jos niinku Larry 7 jo on aivan liian tuoreen näköinen. Mä en ikinä pääsisi yli niistä grafiikoista, niin mä en koskaan tuu pelaa sitä. Vaikka kaikki sanoo, että se on hyvä peli, mutta mä se on niin tyhmän näköiset grafiikat. Kun taas Larry 6. Täydelliset grafiikat Larry 6. Täydelliset pikseligrafiikat. Joo, toi naama on aika hirveän näköinen. It's perfectly. Yes! Oh my god, vittu herkullinen lopettaa tähän. Niin paljon kaikennäköisiä asioita. Mä ajattelin pikkuhiljaa lopetella. Koska viimeksi mä lopetin jumikohtaan, niin olisi kiva lopettaa semmoisen kohtaan, että täällä on paljon tutkittavaa heti seuraavaan striimiin. Niin millään mä oltais lopettaa kyllä vielä. Monkey Island Day, mä oon pelannut 2. Mut se oli niin vitu älytön, mä en ikinä pelannut läpi asti sitä. Mun piti koko ajan kurkkia walkthroughta, kun en mä keksin niitä juttuja. Mutta en ikinä pelannut läpi asti, kun tuntui niin typerältä just koko ajan fagia tutkimassa. Niin. Ihan samasta jos pelannut kokonaan se walkthroughin kanssa läpi. Mä lopetan hei nyt tähän. Se on siistiä, seuraavan kerran aloittaa, niin on saman tien uutta tutkittavaa, ettei joudu heti miettimään niin kuin lisää ratkaisuja. Älä lopeta ihan vielä. Kyllä mä nyt taisin. Kyllä mä nyt taidan. Ai, Letterninja on täällä juntturas, okei. No jäädään tähän hei. Mun tekee mieli pizzaa. Mä lähden hakemaan pizzaa vielä kun ehtii. Kiitos todella paljon kaikille katsojille. Vittu tää on ollut huikea peli. Voi saatana. Kyllä on ollut melkoista myllerrystä taas tänään ton tarinan myötä. Menty kyllä niinku ylä- ja alamäkiä ja hullu fiilis ja siisti synkkä painostava tunnelma. Mahtava peli. Mulla on ensi viikolla iltavuoro. Huomenna ei tuu striimiä, koska jos mä en katso WrestleManiaa livenä, mä katon sen huomenna ennen duunia. Jos mä katon WrestleMania livenä, niin mä nukun siihen asti, että mä joudun lähteä töihin. Ja tiistaina meillä on se kuvaushomma, niin maanantai ja tiistai ei tuu kyllä striimiin. Eli mä illalla töitten jälkeen tiistaina vedäutan. Pitää kattoo. Mutta en mä usko, että mä viikolla tätä peliä striiman. Varmaan säästän viikonlopulla. Mut joo, hei kiitos kaikille katsojille. Arvostan suuresti, että olette ollut katsomassa meikäläisen kanssa tätä seikkailua eteenpäin. Tästä on tosi mahtava jatkaa sitten joskus tulevaisuudessa. Mutta ei muuta kuin oikein hyvää alkavaa viikkoa kaikille. Nähdään taas ensi viikolla striimien merkeissä. Se on tältä erää tässä. Kiitos ja moi!